Moikka ja tervetuloa hei taas uuden Sanna ja Trallu Moottoriturvat live-lähetyksen pariin. 26. päiväkö tänään oli? Joo. Oliko? Helmikuuta, kyllä. Oh. Ja tänään on ollut täällä Espanjan Capopinossa aika tuulinen päivä. Ja tosi tuulinen. Siis mä olin täällä himassa, kun sä olit reisus tuolla, niin herra jumala, mä luulen, että tuo teltta lähtee irti, kun se niinku hakkaa ihan tälleen siihen. Siis todella kova tuuli, puuskittainen. Joo. Siis semmoinen. Siinä oli hetki, aamulla tuuli kovaa, sitten oli päivällä semmoinen hetki, että oli tyyntä. Ja sitten taas sitten, tuuli. Kun mä lähdin ajelemaan Fugeen päin, niin kyllä taas tuuli riepotti, että oli kuin varpunen siellä meni, mutta joo, mutta sellaista keliä täällä. Aurinko kyllä paistui ihan nätisti, pikkasen ripsautti ihan vähän yhdessä kohtaa vettäkin tosiaan siinä aamupäivällä, mutta tällaista täällä tänään. Meillä on jännää uutisia, meillä on meidän kaikkea kivaa. Koskee tuohon meidän kesän moottoriturvat Just Do Media Meetiin. Saatiin tänään juuri uunituore palaveri, lyötiin asioita ohjelmia lukkoon tuossa. Kiitos vaan Petelle palaverista. Ja selikäs pääsette ihan uunituoreita uutisia kuulemaan. Ja 15 minuuttia vanhoja uutisia. Kyllä. Niin. Ja muutakin, mutta mä otan tuosta tämän linkin täältä. Mä yritän lukea vähän. Sä voit lukea. Mä luen täältä vähän juttuja. Joo. Jari Tale ilta Espoosta, Ville Virtanen samoin ilta Espoosta. Juhani Vastamäki iltaa Järvenpäästä, Mari Juonen iltaa Salosta, Jontikka iltaa, Tuomo Korpiniemi iltaa, Jokkeri Tere, Tumppi Morjes Porvoosta. Mä katsoin, että mun live-chatti päällä on. Sitten Teme moi moi, Iikori erinomaista iltaa Kokkolasta, hyvää iltaa laittaa Tomi, Antti Silmäki iltaa Vuosaaresta, Chris Ehonen, mä hävisin johonkin, toivotin iltaa. Ai jaa, okei. Okay. Tuomo Huskonen poistikin viestin. Iikori, sadekausi lähestyy. Ai täälläkö? Ei lähesty. Vai sielläkö? Jarmo Teeri, moikka Salosta. Kartano Karavarnit, hyvää iltaa Capopinosta. Risto Muukka, iltaa kaikille. Karamaanarit, iltaa. Kari Aro, moi. Suortti ja mug mug. Kati Uu, moikka. Jari Uu, ei kaikille. Jouni Piisi. Ilta Ylivieskasta. Niina Ruohonen, moro kaikille. Seppo Vastapuu, iltaa Teneriffalta. Seppo ja Eija. Juha Lotta, moikka. Ja Juhani Vastamäki, Kartano Karavaret, moro sinne. Aku Rinta Hakala, ei kun Hakala Ranta. Mitenhän mä luin? Aku Hakala Ranta. Moi Sanne Rallu, Tuomo Huskonen, moi Jyväskylästä. Hiihtolenkki heitetty ja nyt moottoriturpien pariin. Kiva. Kari Saloranta, hyvää iltaa Korpilahdelta. Kartano Karavaanat, moro moro, Jussi, Pekka Myyrä, moikka Kouvolasta, Pekka ja Eija, ja sitten Ari K, I'm here, ja sitten kysymysmerkki, joo. Hulda Hilpetti, terveistä aurinkoisesta Daytona Beachista, Floridasta, 22 astetta. No, kiitos. Mika kaikille. Matkassa, iltaa kaikille Kokkolasta, Juhani Vastamäki ja vielä kaikille tervehys. Noniin. Siihen oli. Joo, meillä on ollut tänään vauhdikas päivä, vaikka niinku itse asiassa aamulenkillä aloitettiin. Ja sitten piti lähteä padelia mun pelaamaan, tai Rallun piti lähteä viemään mua padelikentälle tuonne Fugeen. Niin ne olikin peruttu, koska Fuge sato vettä ja padelikenttä kun kastuu, niin sitten pitäisi ainakin vähän aikaa paistaa niinku aurinkoa, että se kenttä kuivuu, että sillä voi pelata, koska ne on ulkokenttiä. Aika usein täällä. Täällä on myös tämmöisiä katettuja ulkokenttiä myöskin, mutta anyway, tää on ihan täysin taivasalla, niin padelit oli peruttu, niin me jäätiinkin tähän näin ja Rallu lähti sitten vasta myöhemmin omiin padeleihinsa. Me syötiin lounasta ja touhuttiin vähän sellaista tulevaisuuden asiaa, eli meillähän lähestyy 4 vuotta moottoriturpia lähetys ja aamulla me oltiin vähän niin kuin sanotaanko etuajassa, me ajateltiin, että tänään on siis se päivä noin suunnilleen, kun se 4 vuotta on täynnä. Mutta eipä olekaan. Sehän on vasta maaliskuun 22. päivä, ei helmikuun 22. päivä. Eli niitä juhlia sitten kerättiin jo vähän, tai juhlia, mutta sitä lähetystä kerättiin jo vähän suunnittelemaan. Ja kun ne sitten huomattiin just
hyvässä ajoit. Eipä postatakaan vielä tätä 4 vuotta lähetyslinkkiä, koska se on vasta kuukauden päästä. Joo. Mutta tämmöistä. Onpahan sitten hei valmisteltu valmiiksi. Kato, kyllä, sitten... kyllä. Eli juhlalähetystä tulossa kyllä. Sitten 25.3. maanantaina. Siellä on kaikkea kivaa tiedossa. Että joo, paljon on... upeita arvontoja. Kyllä. Palkintoja joo, arvotaan. Mahtavat palkinnot. Ja tota... Mutta tänäänkin arvotaan. Eli joo. Tänäänhän me julkaistaan tosiaan meidän Just Do Media Meetin ohjelma. Hinnat. Tänään ei pääse vielä varaamaan. 11. päivä maaliskuuta maanantaina on sitten se varsinainen moottoriturvat, missä sitten avataan se varaus. Lippujen myynti. Kyllä. Ja tota, noin, niin pääsette sitten varaamaan niitä. Mutta tänään me arvotaan jo yksi viikonloppupaketti tapahtumaan. Eli kannattaa olla kuulolla, jos tota noin, niin tapahtuma vähänkään kiinnostaa ja miksei kiinnosta. Se on nimittäin sen verran megaluokan tapahtumasta taas kyse. Tämähän on myös, meillä on moottoriturvis 4-vuotisjuhlavuosi, niin yhtä lailla JDM moottoriturvat Meetin 4-vuotis tapahtuma tai juhlavuosi, eli 4. kerta kesällä pidetään ja tuttu ja turvallinen paikka Seinäjoen Ideaparkin ja siellä Best Park-alueella. Ja mitä laittaa? Nyt en nähnyt, mitä siellä oli. Mutta aina tota, mukana. AVYV osallistui arvontaan. Naapurin Seppo taas paikalla. Ariko kesällä jotain. Mä laitan tänne, että JDM Meet järjestetään Seinäjoen Ideaparkin vieressä olevalla Best Park alueella. Mä kirjoitan tänne nyt 5.-7. päivä 7. Varaaminen tapahtumaan alkaa 11.4. Anteeksi, 3. Eiks niin? Kato vielä päivämäärän täältä, että se on oikea, koska mä en nyt häiritsee. Joo, 11.3. Moottoriturvat lähetyksen. Aikana. Oho. No niin, nyt tuli tuo pieni pläjäys tästä hommasta. Päivämäärät ja noin tuli siihen laitettua. Joo. Niin. Tota... Katsotaan, mitä täällä oli jotain muuta. Joo. Henri Mörtti laittaa iso paperi Ilta Veikkolasta. Ariko Seskaröössä Haaparannan saaristossa oli vielä padelkenttä lumen vallassa, kun eilen kävin. Okei. Okay. Hyvää iltaa Laukaasta, tee Keke, Keijot Niemi. Henri Mörtti laittaa, että Seskarossa hienot pyöräilypolut. Joo, on kesällä vasta Ariko, nyt on moottorikelkkapolut. Juhani Vastamäki aina mukana. Karamaanarit, AVYV osallistuu arviantaan. Naapuri Seppo on taas paikalla. Igor laittaa, nyt olisi paras olla onni myötä, kun ei olla 11. päivä kotona. Älä. Oi. Kari Aro. Niin, te olette 11. päivä täällä, mutta kyllähän sitä täältäkin pystyy osallistumaan. Osallistua tota noin, niin, ilmoittautumiseen. Tähän meille vieraaksi tähän. Hei, ilmoittaudutte täältä käsi. Niin. Meidän netillä, kato sitten ei, tässä. Niin, tota, eihän se tota noin, niin, jep. Paikkahan ei estä sitä ilmoittautumista. Ari, onkos liskas hyvät urat kelkalla? En tiedä, mitä toikin tarkoitti. Tänemäki, terveisiä meiltä jyväskyläläisiä täältä Gran Canarialta jälleen maaliskuun alussa. Paluu Suomeen. On se hienoa saanut olla täällä, koska Suomessa kuulemma kauheat kelit. Joo. Sitten laitoin minä tuon. Alkaa kosket sulamaan, ei ole enää kelkkailijoita näkynyt. Aleho laittaa iltaa, Seijaho iltaa, TK moi, Karolina iloista iltaa kaikille. Hyvää iltaa Turusta.
Hannelle laittaa Rami Lehto, rallu toi Marbea video oli kuin legendaarinen Folkkevestin matkailuvideo 90-luvulta. Kiitos, kiitos. Toi oli ihan sika hyvä. Folkki oli ihan paras äijä. Sitä tuli katsottu. Maarit ja Timo, hyvää iltaa E-riviltä. Voisitko tehdä lisää niitä kotiesittelyitä? Niitä tulee, niitä tulee. Huomenna muun muassa päästään. On paljon pyydetty vaunuja, niin vaunulla olevia, niin huomenna julkaistaan Anskun ja Antin tutustuminen heidän vaunuunsa. Jep. Ja haastatellaan, kuinka heillä täällä tota talvi sujuu ja näin poispäin. Eli saama ne pitää. Huomenna tulee vaunuja ja sitten sen jälkeen oikeastaan seuraavaksi meillä tuleekin vaunuja. Kaksi vaunua vielä lisää. Meillä tulee muun muassa Kartano-karavaanarit tulee meidän haastateltaviksi, ja me ollaan aivan myös täpinöissään siitäkin ja varmasti tekin. Ja mut mennään tähän tässä kohtaa vielä tuohon meidän. Joo. Täällä on tullut paljon hyviä illan toivotuksia ja tervehdystoivotuksia ja Folkkeet Sanna. Joo, ja niin munkin puolesta tosiaan kaikille hyvää iltaa ja tervetuloa lähetykseen. Mut pieni tämmönen tiiseri tässä kohtaa tästä meidän... Ensimmäinen tiiseri, että muistakaa peukuttaa. No joo, joo. Tapahtumahan on 5.–7. heinäkuuta kesällä ja Seinäjoen Ideaparkissa, siellä Best Parkissa, ja sitten meillä on tänä vuonna lisää paikkoja. Meillä on yhteensä 89 paikkaa siellä plus mökit. Eli 13 mökkiä. Eli lähes 200 henkilölle meillä on siellä niinku vähintäänkin paikat. Ja se on kasvanut 29. Sinikalle tiedoksi, että ihan ollaan menty vasta muutama minuutti, 10 minuuttia tätä ohjelmaa ollaan menty, että et ole jäänyt vielä mistään pois. Ja nyt me aletaan katsomaan, minkälaista ohjelmaa meillä tulee. 5. päivä perjantaina tapahtuma alkaa perinteisesti kello 14, jolloin alkaa vastaanotto. Ilmoittautumiset tuutte alueelle ja näin saatte sieltä VIP-passia ja näin poispäin. Ja mahdollisesti vielä jotain tervetuliaisia pussukkaa, mutta katsotaan sitä tarkemmin sitten, mutta jos yhtään mikään pitää paikkansa, vanhat merkit, mutta joka tapauksessa niin täällä kysellä, pieni... laitetaanko ohjelma jonnekin. Joo, sitten kun me saadaan se ohjelma kunnolla, meillä on nyt vasta tosiaan tässä muodossa se ohjelma, niin koska ohjelma me lopetettiin 15 minuuttia sitten palaveri. Ja silloin 11. päivä meillä varmasti on jo hienommin tämä ohjelma. Ja varmaan laitetaan tuonne meidän johonkin Insta ehkä aikaisemminkin, totta kai aikaisemminkin. Ja saada mahdollisimman nopeasti se ohjelma myös niin puhtaaksi kirjoitettuna niin sanotusti. Kyllä, mutta tämä on nyt tosiaan rallun rustaamaa tekstiä täällä, niin tätä ei edes kannata tuohon ruutuun näyttää, kun ei sitä kukaan mitään selvää välttämättä saisi. Niin eli vastaanotto alkaa tosiaan kello 14 ja siitä eteenpäin on sitten ohjelmassa perinteinen kauppakeskussuunnistus. Sehän eli siinähän on semmoinen vapaamuotoisesti käytte suunnistamassa siellä ja osallistutte niihin tehtäviin ja sitten ruhtinaalliset kilpailujen osallistujien kesken arvotaan taas palkintoja sitten lauantain VIP-illan vietossa. Kyllä. Mutta kello 17.00 on tervetuliaistilaisuus, sit varsinainen tervetuliaistilaisuus, silloin jotain kohotetaan tervetuliaismaljat ja me puhutaan jutellaan siinä mukavia VIP-alueella sitten. Kyllä. Meillähän tulee, te ketkä olette ollut siellä aikaisemmin, tiedätte systeemit noin suunnilleen, mutta teille ketkä ette ole koskaan vielä ollut, niin meillähän siellä alueella on siis tämmöisiä niin kuin megaluokan rekkoja ja siellä on esiintymislavarekkaa, siellä on
Esimerkiksi Suomen suurin ja tarkin screeninäyttö on ollut, katsotaan onko tänä vuonna. Ihan tarkkaan, siellä on nyt kaikkea uutta ja lisää, niin en tiedä sitten, että mitä kaikkea se nyt meidän tapahtumassa vielä on. Mut, ja teltat on siellä tietenkin ja karaoke-laitteet on siellä ja näin poispäin. Lapin kesä pääsee Jari laulamaan. Kyllä, kyllä muun muassa. No tervetuloa. Tilaisuus on siis kello 17, kello 19.00 viime vuonna. Positiivista palautetta saanut Rallun viinikoulu niin saa jatkoa, eli katsotaan jollain teemalla mennään ja kello 19.00 niin vedetään vähän, maistellaan viinejä ja pientä suolasta purtavaa ja sitten illan kruunaa sitten karaoke ja musiikki ja vapaita oleskelua siellä sitten VIP-alueella. Ja saunat on luonnollisesti päällä ja todennäköisesti Boreallaskin siellä. Varaaminen alkaa, Roger, 11. päivä 3. moottoriturpien aikana. Me avataan se varaus. Vielä ei voi varata. Ei. 11.3. alkaa varaaminen. Varsinainen tapahtuman julkistustapahtuma niin kuin varauksine, kun me avataan ja kaikki ne arvontoineen ja muineen on 11.3. Maanantaina. Tänään arvotaan tosin yksi viikonloppupaketti sinne, joka sisältää yhden peruspaikan koko viikonlopuksi. Ja arvontaan, tämän päiväiseen arvontaan, niin kuin sinne 11. päivä kolmattakin tulevaan arvontaan, niin siinä... 11. päivä me ei arvota paikkoja. Silloin ei me arvota nyt, paikkoja. Meillä on nyt paikka. Niin on yksi paikka jo. Arvonta. Näin on. 11. päivä... Meillä tulee sitten muita arvontajuttuja. Joo, mutta aina arvontoihin, kun meidän täällä kanavalla jotain arvotaan, niin niihin voi osallistua niin, että kun mä rupean valmistautumaan sen arvontakoneen käyttöönottoon, niin jokainen laittaa yhden viestin tänne, vaikka moi, tai vaikka että mukana. Se ei tarvitse lukea mitään kummempaa. Niin tää ottaa tää arvontakone siitä videon live-linkistä. Mä syötän sen tonne noin, niin se ottaa siitä kaikki osallistujan nimet sellaiseen onnenpyörään ja sitten me napautetaan sitä. Joo. Ja se on tapa, millä osallistuu. Ei vielä tarvi laitella mitään viestiä. Se on peruspaikka ja todennäköisesti se on paikka numero 1. Kyllä. Mikä me arvotaan. Eli se on sieltä portin vieressä huoltorakennuksen ja saunan vieressä oleva paikka. Joo. Susanna laittaa, jokohan sitä pitää sekaa kertaa osallistua tähän miittiin. Aikataulu ainakin vaikuttaisi passaavan tässä kohtaa. No ehkä nyt kannattaisi, jos mahdollista on. Tule nyt vaan, kuule. Ja eläintalous. Hetkinen, iso D, A, V, Y, V. Onko eläintalous? Talous. Eläintalous. Niin, kyselee A, V, Y, V. Jee, kiitos tiedosta, sun uusi look vai? Ei, tää mulla on kakkahiuspäivä, eli mä en oo pessyt tukkaa vahakaan, tää on likainen, niin se on kiinni. Siis arvontaa osallistutaan näillä kommenteilla. Meillä on arvontakone, joka ottaa täältä kommenteista. Sitten kun me sanotaan, mut että ei vielä tarvi aloitetaan arvonta, niin ei tarvi vielä siihen kisaa varten, arvontaa varten ei tarvi vielä kommentoida. Mutta sitten kun me sanotaan, että alkakaa laittaa kommenttia tänne, niin sen jälkeen tietyn ajan verran tuo arvontakone ottaa ne kommentit sieltä mukaan, se ottaa yhden kommentin per henkilö mukaan ja sen jälkeen se kone pyöräyttää läpi ja me sitten näytetään, kuka voittaa, mutta ei vielä. Mennään jatkaa lauantai-ohjelmalle, eli niin perjantaihan sitten siitä 21 eteenpäin on sitä musiikkia, karaokea ja illanviettoa vapaamuotoisesti. Mutta lauantaina 10. noin 11. Katsot, kellon aikaa vielä, ehkä vielä vähän auki, mutta jos joku haluaa, niin me tarjotaan mahdollisuus sieltä lähteä kaupunkijunakierrokselle. Seinäjoelle. Eli pääsee siitä Ideaparkista sitten käymään Seinäjoella, ja se on semmoinen niin kuin turistikierros. Istutaan sellaisessa, mä sanoin sitä possujunalla, mutta kaupunkijunalla niin semmoinen kierros, jos haluaa. Sitten me ollaan mietitty, tätä toivottiin tai esitettiin ajatukseksi, että 10-12 olisi sit vapaamuotoinen, vapaaehtoinen, niin saatte jokainen osallistuja, saa tuoda oman autonsa viereen niin sanottu takakonttikirppis. Niin se on ihan oma toiminen, me ei siihen sen enempään osallistuta tai puututa, mutta 10-12 lauantaina ja jokainen sitten pitää huolen, että se oma
sillä omalla tontilla se tapahtuu se juttu ja sitten kerää tavarat pois ja näin poispäin, pidetään homma siistinä. 12-14 on lapsille mahdollisuus mennä sitten joko Dudson Parkkiin tai Hollywoodlandiin. Kyllä. Ja tota noin, niin siihen saatte sitten ilmoittautumissa saadaan liput sitten, ketkä sinne haluaa. Ja kello 11-15 on karting palaa ohjelmaan. Viitte Raul! Säävarauksella. Jos sataa kaatamalla, niin sitten ei ajeta kartingia, mutta nyt on uusia, viime vuonna ostettu polttomoottorist uudet autot. Siellä on tällä hetkellä, katsotaan toivon mukaan, sit autot on ehjiä, kun me mennään sinne, niin. Mutta tällä hetkellä siellä on 12 uutta autoa ja 8 autoa mahtuu radalle. Jep. Kerralla. Ja tota noin, niin katsotaan sitten se homma. Riippuen sitten vähän osallistujamääristä, miten se sitten jaksotetaan. Niin. Mm. Eli lapset saa tulla mukaan tapahtumaan. Lapset saa tulla tapahtumaan mukaan. Siellä on sitten tiettyjä anniskelualueita, mihin ei alle 18-vuotiaat saa periaatteessa tulla, mutta muuten lapset on erittäin tervetulleita. Siellä on ollut paljon lapsia. Kyllä, siellä on ollut lapsiakin mukana. Oh. Että monella ihmisellä on ollut lapsia mukana, kyllä, sanotaan näin. Kyllä, joo. Ja eri ikäisiä. Ei 3-vuotiaasta, anteeksi, ihan pienempääkin oli, vuoden ikäisestä. Varmaan kuin 17. Ja maksaa tulla myös, Roger laittaa. Joo. Kyllä saa koirat tulla. Koirat on myös tervetulleet. Ja kissat. Joo. Kilpikonnat, mitä niitä no, joo, kyllä. Kaikki saa tulla. Eli ei olla rajattu mitään tällä lailla pois. Toivon no laittaa niin, kartana Karavanart laittaakin, että pitääkin putsata visiiri. Niinpä. Meillä oli toissa vuonna ajettiin kaatosateessa ja kyllä oli. Se oli kyllä mielenkiintoista. Vaikka oli asfalttirata, niin sitä hiekan määrää, se oli aivan uskomaton, mitä oli niin kuin kaikki. Hienoa, kun jaksitte järjestää, että alkoi arikoota jo ohdistaa tuo puskamiittien järjestäminen, kun on niin puskavastaista porukkaakin. No onhan tässä tietenkin niin. Järjestämistä, niin meillä kuin Seinä- ja Ideaparkin puolelta, niin Hälinpete hoitaa, ja kyllä, siellä on Veera, ja siellä on aika hyvää tiimiä meillä on tänä vuonna. Älä, mä luen tämän vielä. Onko arvonnassa voimassa sama sääntö kuin ennen, että voiton saadakseen pitää olla lähetyksessä vastaanottamassa se? Kyllä. Noniin. Ja meillä on tänä vuonna meidän tiimiä vahvistaa. Karoliina. Meillä on sihteeri. Meillä on sihteeri, oma sihteeri, ja Karoliina tulee auttamaan meitä kaiken näköisestä, koko tapahtuman ajan kaiken näköisessä, mitä nyt tarvitaankaan meidän backupina ja hoitaa juoksevia asioita, ja jos teillä on jotain kysyttävää ja on paniikki päällä, niin ei muuta kuin vedätte Karoliinaa hihasta sitten. Mä en osallistu kartingiin, ja sitten meillä on taas mahdollisuus minigolfiin, mutta tällä kertaa sitten tehdä kisaa. Että sitä voi käydä pelaamassa kartingin aikana. Kartingin aikana voi osallistua minigolfiin, tai siis voi mennä pelaamaan minigolfiin, jos haluaa. Sitten kartingin ohi tai kartingin jälkeen, ja varmaan kartingissa tarvitaan ajanottoa, on sitten vapaaehtoisia muutenkin, ja siellä joudutaan touhuamaan järkkäämään. Ja toi on mahdoton sanoa, onkohan tuolla mitkä paikat sitten koirien kannalta parhaita, pitäisi päästä näppärästi lenkittämään ja koirat kaipaa välillä lepoakin, onko siellä mitään rauhallista nurkkaista? Ei. Tai on ja ei. Kertokaa te, ketkä olette koirien kanssa, niin mitä olette mieltä. Meillä ei ole koiria, mutta no siis, jos paljon on koiria tapahtumassa mukana. Sanotaan tapahtumalava, missä on musiikkia ja mihin ihmisiä paljon kokoontuu usein eteen, niin ne on siellä premium-paikkojen edessä. Joo. Elikkä mitä kauemmas, eli heti sisääntuloportin viereiset paikat voisi niin kuin olla hiljaisempia. Mutta sitten joskus on ollut jotakin sudittelijoita siellä sitten yöllä taas, siellä parkkiksen puolella, siellä kauppakeskuksen pihalla, että mikä on sitten. Joo, täytyy muistaa, että ollaan kuitenkin kauppakeskuksen parkkipaikan viereisessä alueella, mikä on tämä Best Park, Idea Parkki on siinä Best Parkki, niin ei missään niin kuin metsän laitamalla sillä lailla ole, mutta olen nyt uskonut näin, että koira, koska hyvin paljon ihmisellä on koiria sielläkin tapahtumassa mukana ollut, niin
en ainakaan kuullut keltään. Ja sekin, että monet ovat olleet monta kertaa monena vuonna koirien kanssa, niin että koirat olisi jotenkin, jotenkin ongelmia tullut. Niin, täällä Tomi laittaa, koirat on hyvä lenkittää alueen ulkopuolella, siellä on rauhallisia pieniä katuja. Kyllä, näin on. Jees, täytyy katsella, kun paikka varmaksi avautuu. Se on kyllä aika aakea paikka, jos sattuu olemaan kova helle, niin haastava. Joo, se on totta. Niin. Ja mutta mennään tähän ohjelmaan niin takaisin. Kartingin eli kartingin jälkeen tulee 16.00 rallun Suvid et Grill Workshop. Ja katsotaan, mitä se pitää sisällään, mutta ajattelin, että Suvidi on, se on monelle hyvin tuttu ja sehän on 70-luvulla ranskalaisten kokkien kehittämä Suvid tarkoittaa vakuumia tai tyhjiötä, niin se on niin sanotusti tämmössä vakuumissa matalassa vesihaude tai lämpötiloissa vesihauteessa kypsentämistä noin nopsasti sanottuna, niin se on varmasti monelle vielä kuitenkin verrattain uusi tapa valmistaa ruokaa ja tuntematon tapa, niin katsotaan, miten me voidaan sitä ja sitten vähän grilliä yhdistää. Ja semmoinen workshopi. Viime vuonna siitä grilliworkshopista niin paljon positiivista palautetta ja kiitosta, niin ajateltiin, että pidetään vähän vastaavan tyyppinen, mutta kuitenkin vähän erilainen, että on jotain taas vähän uutta ja katsotaan, miten se sitten sujuu. Niin. Ja siitä luonnollisesti on sitten pientä maistiaispalaa tulee sitten yleisölle ja näin. Sitten on kello 19.00. Meillä on VIP-illanvietto ja palkintojen jakoa ja arvontaa ja sittenhän meille tulee varmasti joku drubaduuri taas esiintymään. Ei ole, Anne, myynti vielä auennut. 11.3. avataan varaaminen. Tänään arvotaan yksi lippupaketti, eli yksi paikka arvotaan tänään jossain vaiheessa. Joo. Ja illalla sitten luonnollisesti 21.00 alkaa sitten karaoke ja lauantai-illan huumaa. Niin kuin musiikkia ja tanssia ja näin pois päin. Ja sellainen kysymys oikeastaan tuli tuolta niin, siis Peten meille, puolelta. Täältä kysytä, tuleeko trupaduuria tai muuta, sanoitko siitä jotain? Joo, kello. Silloin 19.00 VIP-illan vietossa. Meillä on palkintojen jakoa, arvontoja ja muita siinä, niin siinä yhteydessä tulee meille sitten joku taas esiintyjä. Joku esiintyjä. Se on meillekin ainakin tällä hetkellä täysin yllätys. Ja se voi olla yllätys vielä, kun mennään sinne. No viime vuonna meillä oli Tony Montana esiintymässä ja katsotaan, kuka se sitten tänä vuonna on. Ja sitten mitä mun nyt piti sitten vielä sanoa? Katkes ajatus. Niin katkes, mä tulin sanomaan jotain tyhmää. Sä tulit sanoa sitä väliin siihen. Niin mitähän se oikein oli? Nyt mä muistan, mä piti kysyä mielipidettä. Niin, eli keskusteltiin siitä, että meillä on se VIP-alue, jossa saa nauttia omia virvokkeita. Ja sitten, mitä olette mieltä, nyt voitte itse vaikuttaa asiaan. Onko kiinnostusta, jos siihen toimitetaan VIP-alueen viereen oma alueensa, niin sanottu baarialue, eli VIP-alueella siellä on vapaa omien juomien käyttö, mutta ihan Suomen lakien mukaan, kun mennään niin sitten tulee erillinen anniskelualue ja baarialue, mistä voi ostaa juomia ihan rinkkejä, paukkuja, viinejä, oluita, mitä vaan. Sinne tulee ihan siis tuopin hinta taisi olla puolen litran hinta, mä ymmärsin, niin tulee olemaan jotain noin 6 euron luokkaa. Eli inhimillinen hinta. Ja viiniä. Ja myöskin sinne tulee myös niin sanotusti ovimikko, eli poke. Eli että kaikki tehdään niin kuin lain ja
lain mukaan, niin mutta et onko se, tuntuuko, että onko olisiko sellaiselle tarvetta, vai onko sitten niin, että on vaan niin kuin se, että mennään omilla juomilla sitten, vai totta kai saa tuoda, siis VIP-alue on erikseen, VIP-alueella saa omia juomia juoda, mutta siinä ravintola-alueella tai siinä baarialueella ei saa. Se on tulee vähän niin kuin erillinen terassi, missä ihmiset sitten niin, juo niitä juomia ne on, baari. Niin, on kaksi omaa aluetta, toisissaan lähellä, mutta rajattu anniskelualue, missä on se myynti, tapahtuu ja sitten on tämä meidän oma VIP-alue, missä niin saa olla sitten omilla juomilla. Täällä lukee totta kai baarialue, siis omia juomia ei sitten saa alueella, ne saa tuoda, Kati Ulgreni saa tuoda. Ihan samalla, ei vähän niin kuin tiedät sä, kun sen premium-paikan päässä olisi joku erillinen terassi ja pieni baarivaunu. No tämä just niin kuin lailla sanoi, että kun omasta kaapista loppuu juomat, voi siirtyä baariin. Maksaako VIP-alue? Kaikki kuuluu, tämä VIP-alueet ja kaikki kuuluu tähän tapahtumahintaan. Ohjelmat, ruuat, viinitestingit, kartingit, padelit, lasten Dudson parkit. Padelit, mitäs padelit? Ei padeli, kun voidaan keksiä Peter Rallu padelkisakin sitten sinne väliin vielä. Ei kerkeä, torstaina. Mutta siis toi minigolfit, kaikki possujunat sinne Seinäjoelle, kaikki kuuluu tähän hintaan. Kaikki kuuluu lipun hintaan. Se, mitä sitten itse juotte tai ostatte syötte baarista lisää, niin, tai syötte, niin se on omaan piikkiin. Niin se oli 5-7.7. joo. Ja näin. Okay, idea toi baari, hyvältä kuulostaa. Joo. Baaria nyt peukutetaan kovasti täällä. Eli kun te ilmoittaudutte, niin ilmoittautumisen yhteydessä saatte VIP-passin, millä te pääsette sinne VIP-alueelle, ja sitten sillä VIP-passilla te pääsette kaikkiin näihin tapahtumiin periaatteessa. Niin. Ja mitä viime vuodet on niinku osoittanut, niin tämä tapahtumahan viime vuonna myytiin käytännössä pari paikkaa vaille loppuun silloin ohjelman aikana, illan aikana. Kyllä. Ja sitten muutamia peruutuksia, kun tuli, niin sitten niitä sitten tuli niitä vaihtoja, niin, mutta käytännössä yhdessä vuorokaudessa niin loppuun myyty tämä tapahtuma. Nyt meillä on 29 paikkaa enemmän. Joo, ja eli siinä on niin. Taas, ajatus katkes. Niin katkee, kun sä tuut sieltä väliin, niin sit mul aina niitä rupeaa miettimään muut. Mutta siis tosiaan nämä hinnat nyt mä sanon. Niin. Siellä on rajattu määrä premium-paikkoja, jotka on siellä, koska siellä on tietty, rehellisesti avoimesti sanotaan, että meillä on tietyt paikat blokattuna itsellemme omaan käyttöön sieltä premium-alueelta. Useastakin eri syystä, mutta siellä tulee muutamia paikkoja myyntiin, vapaaseen myyntiin. Niitä premium-paikkoja on tosi vähän. Kokonaisuudessa niin on, niitä onko niitä kymmenkunta. Ja ne tulee premium, ne ei välttämättä ole kaikille premium, vaikka se on niin kuin nyt premium-paikka nimikkeellä, mutta kaikki esiintymislavan edessä. Niin, kaikki tapahtuma, kaikki melusin tapahtumapaikka, niin kuin paikat on ne premium-paikat, koska kaikki mitä tapahtuu, niin tapahtuu niiden premium-paikkojen edessä. On nämä esiintymislavat, karaokeet, viinitestingit, grillaukset, ihan kaikki. Ja ihan käytännön syystä, niin me ollaan luonnollisesti siinä paikoilla. Niin sitten meidän täytyy aina varaa muutama paikka, jos tulee jotain ohjelma. Varaus, niin kuin viime vuonna tuli, että tuli päällekkäisiä paikkoja, niin sitten saatiin ihmiselle eri paikat, ja sitten saatiin täytettyä niitä, ja sitten luonnollisesti Pete tarvii paikkoja ja muita, ja näin poispäin, ja muutama siellä on muutamia premium-paikkoja, ja premium-paikan hinta, viikonlopun hinta, eli perjantaista sunnuntaihin tulee tänä vuonna olemaan 89 euroa, eli se on perjantaista sunnuntaihin, kaikki sisältyy. Oliko se kahteen asti sunnuntaina? Joo, sunnuntaina kahteen asti saa olla. Joo, ja ja perjantaista alkaa. Kahdelta perjantaina pääsee. Ei siis 12 sinne pääsee jo sisään. Joo, joo.
Kyllä, kahdelta alkaa sitten vastaan. Ilmoittautuminen, joo. Vai oliko se niin, että kahdelta vasta pääsee? No se selvitetään, no, se selvitetään vielä tarkkaan, mutta yleensä alueelle pääsee kuitenkin. Ja tämä koko ohjelma, mitä me tässä nyt sanottiin kaikkinensa, niin ei kun kyllä se on kahdelta sisään. Joo. Se on aina kahdelta niin, muutakin joo, sisään. Kahdelta alkaa, joo, kahdelta alkaa sisään vastaanotto sisällä. Perjantaina. Joo. Osahan on tehnyt sillä lailla, että on tullut jo, ostanut jo vuorokautta aikaisemmin jo torstainakin paikan sinne ja sitten joutuu tietenkin vaihtaa paikkaa, jos ei sattu saamaan samaa paikkaa jatkoa, mutta moni on tullut. Sellaista pikku showta siellä voi sitten näkyä. Mm. Mut joo, premium-paikka 29 euroa ja peruspaikka 24 euroa. Jep. Ja mökki on 29 kaikissa euroa. Kaikissa on sähkö. Joo, kyllä, kaikissa paikoissa on sähkö. Myös lisäpaikoissa, joo, mitkä on alueen kyljessä kiinni. Niin, mutta ne menee peruspaikan hinnalla 24, että oli siinä aidan sisäpuolella tai aidan ulkopuolella asfaltilla, niin jokaiseen paikkaan tulee. Kaikki palvelut pelaa kaikille, on saunat, on päällä koko aika. Sähköt on, kaikki on. Kaikki, niin tota noin, niin 5.–7.7. kyllä. Joo. Joo, Susanna laittaa, että premium-paikka olisi kyllä nurtsin vuoksi aika jees, mutta ei ehkä sovellu, jos vanha ei jaksa karjakko yötä päivää ja haluaa nukkuakin väliin. Se on se totta, on joo, joo. Ja se nurtsisuikale on siinä kyllä aika kapea. Siis on se nyt tämän auton levyinen ehkä, mutta kuitenkin niin kuin, että semmoinen. Sitten mä en muista, siellä on premium-paikoissa 16 amperia, olisiko 10 amperia, 6 tai 10 amperista on niissä mutta peruspaikoilla. Mutta 10 amperisellakin kyllä jo pyörittää. No kyllä, 6 amperisellakin pyörittää, jos on Dometikki, niin ilmastointia tarvittaessa. Ja kahvin keittimet ja muut toimii. Mikko laittaa, että muistaakseni premiumissa 16 ja muualla 10, joo. Ja eli lippuhinta viikonlopulle tosiaan. Premiumit 29 ja perus 84. Ja mökit 89. Joo. Entä markiisit, saako olla, entä turvavälit? Saa olla markiisit ja on riittävät turvavälit. Joo. Välit on hyvät. Ja mahtuu olemaan markiista auki. Joo, mutta kapeakin nurtsinpätkä on koirille kivempi kuin se hiekkamaa. Se pitää se on paikka. Siis pitää paikka se, joo. Ja no sitten lisäpaikoilla ulkopuolella on asfaltti. Niin, lisäpaikoilla sitten, niin, joo. Siinä ei ole hiekkaa. Ei. Mutta sitten taas just itse miettii niin kuin melun kannalta koiria, niin sitten premium-paikat ei välttii ole kyllä koirille paras paikka. Koko ajan ihmiset tramppaa siinä edessä ja siinä ikkunan niin, takana. Joo, siinä se musiikki soi siihen, kun ja ne kaiuttimet tulee suoraan kyllä siihen autoille, niin ei ehkä ihan paras paikka koirille, mutta kuitenkin en ole kyllä avannut markiisen olla kerroilla, kun on siellä ollut, kun on viettänyt aikaa ihan muualla kuin oman auton vieressä. No sekin pitää toikin paikkansa. Totta. Joo, mutta siis jokainen ollut saa tehdä ja onhan meillä ollut mikäs meillä nyt on ollut? Oli meillä joku markiisi joskus meillä aikoina. Meillä on ollut välillä markiisi ja välillä meillä ei ollut. Meillä on ollut vähän telttaa. Onko sateisella mitään korvaa? Meillä on isot teltat, siellä tulee vielä isommat teltat kuin viime vuonna. Viime vuonna meillä oli siis kaikki tapahtuma, esimerkiksi viinitasting, viinikoulu tulee olemaan teltassa järjestettynä. Siellä on pöydät, siellä seisten kyllä ollaan, että riittää tila, mutta nyt just puhuttiin, teltta, että tehdään isompi. Tulee isompi teltta, ja enemmän porukkaa. Meidän kanavalta voi katsoa alustavasti vaikka meidän edellisiä YouTube TK kyseli, että näkyykö alue jostain. No alue näkyy, sinänsä näkyy ihan Best Park sivustolla, katsoo sieltä Idea Park Seinäjoki, mutta sitten jos haluaa katsoa, että minkälaista on tapahtumassa ollut ja minkälaista vähän meininkiä ja mitä ne VIP-alueet ja systeemit on, niin katsoo vaikka viime oikeasti, vuoden videoni. Niin oikeasti tosta ei jää pois satella. Jos vähän tihuttaa, niin se ei vielä jää pois, mutta jos kovaa sataa, niin sitten toi karting. Kartingi jää veke, mitään muuta ei. Muuta ei jää pois. Ja voi vaan jotain vilttiä tai joku maku. Ja sehän toihan riippuu sitten, Hönövän laittaa mökkiin menee, varatkaa makupussi, koska vilpakkaa on muun muassa kokemusta on. Niin. Joo, ja sehän vähän riippuu sitten, että kelis. Nyt me ollaan heinäkuussa, että voi olla sitten kuumakin, mutta sellaista se on. Unipussit sitten, että mukaan, ostatte aivan Van Lifeilta tällaiset unipussit ja nukutte näissä. Joo. Kati laittoi, että oliko viime vuoden hinta 59 euroa, vaan muistatko väärin?
Mä en muista. Ihan niin vai 69? 69 mutta ehkä. Mä muistan, että mökki oli 70 jotain, se oli se premium-paikan hinnalla. Hinta ollaan vähän nostettu. Ariko laittaa, Kati, sähkön hinta on noussut, samoin kiinteistön verot. Joo, ja siis kulut kaikki. Kaikki kulut. Google Mapsissa on drone-kuva siitä Best Parkista melkein suoraan yläpuolelta. Heikille hyvää iltaa. Voi olla 30 astetta lämmintä tai 10 astetta lämmintä. Se on just näin, niin voi olla Suomen kesä, ei petä koskaan. Se on aina yhtä arpaa. Viime vuonna meinas loppua makupussista mukavuusalueet mökissä. Joo. Joo. Se on siis tämmönen kevyt. Se on kevyt tämmönen kevyt hirrestä tehtyä, 30 millisestä niin, tehtyä tämmönen kevyt mökki. Ja on siellä batteria. Batteria ja jääkaappi. Onko jääkaappi? Eikö siellä ollut jääkaappi? No Iikori voi kertoa, oliko se jääkaappi. Joo. Mun mielestä siellä on jääkaappi. Joo. Ja Hotakainen ottanut. Hei, toi dronikuvahan on teidän miitin aikana otettu. Hotakainen ottanut. Okei. Okay. Joo. Ja joo, mutta tällaista ohjelmaa on niinku tulossa sinne ja nyt mulla hävisi toi voi vitsi. Et sen verran ollaan ei mitään. Mitä? Unohda. Joo, ihan tyhmä oli. Koska sitten siellä menemään alkaa hiljaisuus tai onko puolen yön maissa niin kun lopetetaan niin kun kovalla soittaminen tai siis poppi, mitä ihmiset sitten keskenänsä jää vähän juttelemaan tai niin lämmitin näin. Ei toiminut, niinhän se olikin. Mikähän siinä oikein oli vikana sitten? Olisiko pitänyt vaihtaa mökkiä, kun niitä oli tyhjänä rivissä? Niin oli rivissä, niinpä. Ees kerran sitten, niin. Mitä niin kuin muistatte sitten kertoa meillekin, jos joku ei toimi siellä, niin sitten me tiedetään. Niin. Meidän Karo hoitaa. Karo järkkä. Niin. Ja niin terveiset vaan sinne mikä paikka nyt, missä olitkaan nyt tällä hetkellä menossa. Joo. Ja mutta lämmintä. Jaa, mutta lähtökohtaisesti tulee olemaan tämmönen, sanotaan nyt, jos se nyt ihan bileviikonloppu, mutta aika juhlaviikonloppu, niin semmoisella mielellä sinne kannattaa tulla, että jos heti aamulla joutuu 8:00 olemaan pirteä ja tekee töitä ja haluaa 9:00 mennä nukkumaan ja rauhallisemman paikkaan nukkumaan, no niin en tulis. Ei ole meidän miitti, jos sillä on oikea paikka, että kannattaa ainakin sitten tulpat korviin. Kuka kyselee sellaista? Ei vaan tässä, kun TK kyselee, että koska siellä alkaa hiljaisuus tai onko, niin niin siinä mielessä niin kannattaa aika semmoisella iloisella mielellä tulla, että tämä on no Karoina sieltä laittokin jo sydämen. Tulee. Sellainen täytyy sanoa, että tässä miitissähän on paljon muitakin ideoita kuin vaan se, että me siellä ollaan ja meitä pääsee katsoa. Siellä on 200 muuta ihmistä. Mitä? Mitä sä luulet? Meinaan vaan sitä, että siinä on hyvä verkostoituminen. Kertokaa te, ketkä olette ollut siellä, että onko tullut hyviä verkostoitumis... Niin kuin olet löytänyt tosi paljon uusia ystäviä ja joistakin on jopa tullut ihan karavanareita sen takia, kun on tullut sinne miittiin. Ja on vaikka niin kuin minkä näköistä tarinaa. Et siellä tapaa ihmisiä. Se on kiva siinä mielessä myös. Kyllä. TK laittaa ja voidaan löytää uusia kavereita. Kyllä, just näin. Eero laittaa terveisiä Mohakarin kämppäriltä koko porukalle. Sirpa ja Eero, terkku vaan. Kiitos. Tumppi laittoi jotain viisasta. Laittoi ja poisti sen, mutta ei se mitään. Todellakin kannattaa tulla tuon porukan takia. Iikori laittaa, koska tämä miitti on. 5-7. Päivä heinäkuuta. Seinäjoen Idea Park, Best Park. Kyllä. Siellä on korke, jossa rallu seisoo läpi yön. Jotain sen tyylistä. Tumppi laittaa, me ollaan saatu paljon uusia ystäviä siellä. Niin. Kyllä, näin on. Kati laittaa. On hyviä tyyppejä siellä tavattu ja myöhemmin myös heitä treffattu. Joo, kyllä. Kyllä. Siellä on ollut joka ikinen kerta, 3 aikaisempaa kertaa, niin ollut tosi hyvä fiilis niin kuin kaikkien kävijöiden kesken. Semmoinen yhteinen hyvä fiilis on ollut kyllä. Ja se on myös yksi tärkeä asia, minkä takia me tätä miittiä järjestetään, että joka kerta ihmisillä on ollut niin tavattoman hauskaa ja kivaa. Mm. Ja itselle on jäänyt tosi hauska fiilis, mukava fiilis. Onnellinen olo oli aina niin, loppumiitti. Se on vähän semmoinen, niin kuin, että
pakko niin sen saada takia miitti. Sitten halutaan järkkääkin lisää, että tota, jos sieltä olisi rähinää tai lieveilmiöitä tai jotain sellaista, mistä tota, no, niin jäisi huono mieli itselle tai jollekin muille siellä olijoille, niin totta kai sitten se lopetettaisiin tämä homma, mutta toistaiseksi on mennyt niin fantastisesti. Kyllä mä muistan ihan eka miitti, kun me ihmeteltiin. Silloin oli 60 henkeä paikalla ja tota noin, niin jännitti ihan tosi paljon. Ja tota, sitten kun se meni niin hienosti kuin meni, oli tosi sydämellinen fiilis, kaikilla oli niin hyvä tunnelma siellä. Niin, se oli vielä korona-aikaa, niin, kun ei saanut halata, muistatko? Joo, ja tota, noin, niin se oli niitä koronan välimaininkeja, että silloin sai jo järjestää, mutta tota, joo, silloin niin, ei saanut kontaktia, ei saanut. Ja mutta se oli kiva, se oli kiva, ja sitten, että eikä siellä edes painittu, vaikka paikka on lähellä Nurmoa, se on totta. Joo. Ja tota, mutta tota, sitten toka oli vähän huonot säät, huono keli, vettä sato, se vähän latisti osaltaan tunnelmaa, odotukset oli kovat ekan tapahtuman, mutta silti henki oli kiva porukalla, ja niin kuin moni sanoi sitten, ketkä on käynyt kaikki kolmekin nämä läpi, niin osa sanoi, että viime vuoden miitti oli paras miitti. Niin. Ja taas rima on asetettu korkealle. Pitää joka vuosi tehdä joku paremmin ja paremmin ja paremmin. Mut se on, me tehdään näitä myös siis silleen, niin kun, että nyt tämä kirppisjuttu me otettiin, koska meiltä tuli kysely, että voisiko olla tällainen takakonttikirppistyylinen niin juttu. Niin mä ajattelin, että no miksei, siinähän on tilaa paljon. Sen kun vaan järjestetään sinne semmoinen oma toimikirppis. Kaikki niin saa ihan rauhassa niitä siellä sitten ihmetellä. Joo. Mika laittaa Mikan matkassa, että Iikori, se on hankala painia, jos on makuupussissa. Kahden hengen pussissa onnistuu laittaa Iikori. Ja joo. Mika laittoi täältä näin muutenkin, että tota, monta uutta tuttua tuli viimeksi. Tosi mukava oli, että kannattaa osallistua. Joo. Ja se on ihana, kun, ja täällä sitten Mikko laittaa, että se, että tulee naama monelle, siis joka täälläkin kommentoi, niin tulee tutuksi sitten ihmisiä ja näkee niitä ihmisiä, niin sitten tota, taas tuntee enemmän porukkaa. Ja se on sitten tämä jutteleminen täälläkin on ihan erilaista, kun tuntee ihmisiä. Kyllä. TK kyselee, ne on noin Kimmo J. laittaa, että on löytynyt uusia hyviä tuttavuuksia ja kiva ollut, kiva olisi tuolla taas uudelleen tavata. Ehdottomasti sinne vaan. TK kyselee, mitä viime vuonna ohjelma oli. No samantyyppistä, mitä nytkin. Mutta viime vuonna ei ollut karttingia, tänä vuonna on karttingia ja tota, sitten tuo ruokajuttu on pikkasen eri. Vähän eri taas, eri näkökulma ja tietenkin viinitastingi on eri näkökulma siihen, että nämä on, mutta perusrunko suht sama, ne on hyväksi todettu, porukka on viihtynyt ja ollut kivaa ja näin poispäin. Ja tietysti sitten tämä pihakirppisjuttu, tai siis takakonttikirppis, mikä se ikinä onkaan. Kaupunkijuna palaa, se oli toissa vuonna, ei ollut viime vuonna. Joo. Ja tämän tyyppinen tämä setti niin kuin, on ollut. Kati laittaa PS, eikä tuo hinta ole paha. Monessa SFC-miitissä on sama hinta, mutta ei tollaista ohjelmaa. Joo, niin. Kiitoksia. Oh, tulkaa joskus tekemään miitti myös ikaalisiin, Jaana Viilo laittaa. Joo, katsotaan, ei sitä koskaan tiedä, että mihinkä tota, mennä. Meillä ei vieläkään autoa tuosta, tulee yksi kesän pääpäivistä. No niin, mahtava kuulla, jes. Tuutte sillä samalla kombolla kuin viimeksi, samaan mökkiin kuin viimeksi, kyllä se siitä. Niin tota noin, niin Hönevän laittaa, onnistuukohan karting ilman vasemman jalan jarrutusta. Toi on paha. Se on vähän tiukka siinä, ei te. Niin, niin. Se on ihan miten sä itse sitä osaat polkea. Sitten täytyy vähän höllää vaan sillä niin kuin kaasulla sitten, että kyllä se voi olla varmaan tiukka. Ainakin kokeilemaan pääset. Et sä ikinä ajanut kartingin, että sä et tiedä miten kävi. Aki Sokkasiirralle, että moi täältä syötteeltä. Mikko, sehän on hyvä, jos kaupunkijuna palaa, sillä voi mennä päivällä vaikka torikahville. Joo, jos se nyt pysähtyy, sä voit tulla itse pois sieltä, kun se, eikö se ole semmoinen ympyrälenkki?
jättää sut sinne torille ja sit sä oot siellä. Krissi laittaa vinkkinä Selinalle kynsipöytä sinne sopivalla hinnalla, provikat mulle ideasta ja naurua. Joo, siis, joo, siis varmasti me ollaan puhuttu tota aikaisemminkin, mutta tota, Selinalla nyt se tekee noita duuneja niin paljon tuolla, niin se ei enää, sitä ei enää saa lähtemään irrottautumaan. Joo. Se tekee vielä lauantaisikin töitä nykyään. Arikko laittaa, kun saan auton, niin ikallisiinkin tulee miitti. No niin, Kailainen, auto kääntyy kaasulla, jarru on vauhdin surma. Joo, näin. Kyllä. Niin. Mutta se... Anne Puisto laittaa, onko karting vaikea? En ole ikinä kokeillut, olisipa siistiä päästä kokeilemaan. Siellä pääsee kokeilemaan. Siellä pääsee. Mökkivarausta varmaan pitää laittaa, kun ei ole tietoa, onko liikkeellä mikrokämpperillä vai isommalla. Niin. Siis voihan siinä tehdä sit, niin, mökki nyt ainakin, mökki oli viime vuonna 13, niistä oli yksi nyt 3 vai 4, niitä oli varattu, että mökkejä siellä on niinku kyllä aika paljon. Mutta voi olla tänä vuonna eri tilanne, mä en yhtään tiedä, jos täältä sattuu tulemaan ihmisiä, kelle ei ole karavan kalustoa, niin mökit on ihan kelpo paikka viikonlopuksi. Ja kaikki samat niin kuin suihkut ja vessat ja saunat ja muut on käytössä myös. No, jos kaikki menee hyvin, tai innokas kokeilla, niin. Niin. Jos kaikki menee hyvin, niin mä tuon jotain savustusruokaa sulle, ja jos muistan, niin se diivaskumppa. Joo. Joo. Käy hyvin. Ja tota... en ole koskaan kokeilla, mutta aina innokas kokeilee. No niin. Sitähän voi tsekata, jos se onnistuu jotenkin, niin sit vaan. Kyllä. Ajaa. Kyllä. Tota... Puolitoista vuotta ilman matkailuajoneuvoa, niin olo on kuin kala kuivalla maalla. Voi Ari! Oi että! Nyt hanki se jo. Niin. Mene sinne nyt sinne Haaparannan myymälään hakemaan joku. Haaparantaa Best Caravanille hakemaan sopiva peli, niin siitä se lähtee, kun riamu taas ratkee. Juhani, niin Mikollakin on vähän autokuume. Niin jo. Ja tota... Pitäisikö meidän hankkia sinne joku Best Caravanin autoesittely? No katsotaan. Ei sinne oikein ehkä mahu mihinkään enää niin, mitään. Niin meillä oli, nyt ei olisi viime vuonna kyllä mahtunutkaan. Niin. Meillähän on ollut siellä Bestinkin autoja jos esillä näytillä, mutta siellä. Katsotaan. Nyt mä luulen, että... Niin, katsotaan. Täytyy vähän keskustella ja miettiä. Mikko, siis nimenomaan matkailuautokuume henkilöauto on mulla tarpeeton. Juhana laittaa, mitä mieltä ollaan tästä? Moni suomalainen ajaa laittomalla autolla ensi kesänä, siitä voi tulla historiallisen kallis sakko. Ja Kari ilmeisesti että... tarkoittaa päästöjä. Okei. Okay. Okay. En tiedä, en ole asiasta selvillä. Joo, että tämmöistä. Mutta hei, nythän me ollaan höpötetty tästä miitistä. Tunnin verran. Vajaa, pikkasen vajaa. Pitäisikö me Arpoon nyt se... Hei, Kialopennonen laittoi, joku miittitieto meni. Tulin vasta mukaan. Joo. 11.3. aukeaa miitin varaaminen, mutta tänään me arvotaan 1 lippupaketti miittiin. Joo, joo, eli... Sinun täytyy jatkaa, hei. Eli aika kreivin aikaa tulin, kun ajateltiin, että tässä voitaisiin pikkuhiljaa alkaa virittelemään. Niin. Tota... Mä alan virittelemään arvontakonetta, ala Mikko Pikarinen. Ja tota... Moi kaikille, Suloviileenkin tuli sinne. Säkin oot siellä. Linjoille, ja tota, eli Ville. Eli tota, tässä ollaan puhuttu nyt, kun tänne tuli tässä uusia katsojia, niin me ollaan tässä käyty läpi meidän tota ensi kesän miitin ohjelmaa, ja mä nopeasti sen käyn läpi, eli miitti on 5.–7.7. ja nopea, Sanna ei keskeytä mua, niin tää menee paris minuutista ja minuutista läpi. Perjantaina 5.7. kello 14 alkaa vastaanotto, ja siitä eteenpäin vapaa muotoisesti sitten kauppakeskussuunnistus. Siihen on vapaaehtoinen ohjelma. Voi osallistua, jos haluaa, ja osallistujien kesken sitten siellä arvotaan erilaisia palkintoja ja muuta. Sitten 17.00 on tervetuliaistilaisuus, tervetuliaismaljat kohotetaan ja vähän jutellaan siinä. Ja kello 19.00 on sitten rallun viinikoulu, vedetään viinitasting, maistellaan
maistellaan tota noin viinejä ja sitten pientä suolasta ja illalla 9 eteenpäin on sitten musiikkia ja karaokea ja VIP-alueella sitten semmoista rentoa illanviettoa. Ja saunat on päällä tietenkin, niin naisten saunat kuin miesten saunat ja näin. Lauantai lähtee käyntiin 10 eteenpäin, lähtee halukkaalle kaupunkijuna. Sitten taas kaikki halukkaat saa tuoda omia karavan liittyviä tuotteita mukaan, eli takakontti kirppis on 10-12 lauantai-aamupäivällä. Hoidatte itse asiat ja näin, että omalla sit kirppis tapahtuu siinä omalla tontilla ja keräätte sitten rojut pois sen jälkeen, kun se on loppuun. Ja, ai niin, mua pitää keskeyttää. Noniin. Ja sitten 12-14 lapsia ja nuoria ei olla unohdettu, eli heillä on 12-14 niin mahdollisuus mennä joko Dudson Parkkiin tai sitten Hollywood Landiin. Liput saatte meiltä siinä ilmoittautumisen yhteydessä. Kello 11-15 karting palaa ohjelmistoon uusilla autoilla ja uusi rata. Ja jos vaan sää sallii, kovalla sateella ei ajeta. Kello 16.00 on sitten rallun Suvit et Grill Workshop. Halukkaat saa tulla katsomaan, osallistua siihen ja siinä sitten tietenkin maistiaisia ja paikalla viime vuonna olleet, niin tietää noin suunnilleen homman kuvion, mutta nyt vähän sitten tuodaan tähän vähän uutta kulmaa siihen hommaan. Ja sitten kello 19.00 on VIP-illanviettoa, palkintojen jakoarvontaa ja sitten ehkä noin 8 maissa meillä on sitten Rubaduri esiintyjää, sieltä en tiedä vielä kuka siellä on sitten esiintymässä. Ja lauantai-iltana sitten myöskin on erillinen, katsotaan onko lauantaina vai onko jopa perjantai-lauantaina, mutta ainakin lauantaina meillä on mahdollisesti vielä erillinen baari. Meillä on VIP-tilat niin kuin ennenkin, missä voi sitten nauttia omia juomia ja näin poispäin, mutta sitten on erillinen sitten baari, jossa myydään juomia ja siellä on sitten oma anniskelualueensa ja näin. Ja illalla 9 eteenpäin karaokea ja musiikkia. Eli, ja hinnat menee niin, että premium-paikka, joita on muutamia siellä sitten myynnissä, ne on 89€ perjantaista sunnuntaihin ja kattaa siis tämän kaiken ohjelman, mitä mä tässä mainitsin ja nämä kaikki Dudson Parkit ja muut lapsille ja kaikki tällaiset ja viinitastingit ja maistelut ja muut, niin kaikki sisältyy, alkumaljat ja muut, niin tähän lippujen hintaan. Mutta tosiaan perjantaista sunnuntaihin premium-paikat 29€ ja peruspaikat 84€ ja mökki 29€. Se on nyt käsitelty tämä. Kiitos Sanna, annoit mun vetää sen niin kuin lähes keskeytyksettä. Katoppa, täällä on tämmönen yksi, mikä pitää lukea tässä välissä. Okei. Joo. Anna mulle se puhelin sitten. Joo. Anna mulle, mä näytän sulle vielä. Tää pitää käydä ensin. Tää on tämmönen tekninen. Ei. Mut mitä? Siirto sitten. Jos. Ei. No, mitä ei? No, mieti nyt vähän sen vielä. Niinku ihan siis. Joo, no niin. Joo. Eiks niin? Joo. No niin. Selvä. Oota. Noin. Niin. Noniin. Nyt on tekniset asiat on hoidettu. Eli nyt on hienosti porukka tuossa mukana.
Nyt mä otan ton live-chatin. Mä en ole nyt mukana. Mulla meni jonnekin ihan, ihan minne meni tää. Ei kun täällä joo. Mitä ihmettä tää nyt meni. Mä paan live-chatin tosta vielä. Nyt on kaikki paljon laittanut kaikkia kommentteja. Meikä ottaa nyt tästä tän live-linkin. Mitä sen rupesi tekemään? Ei mitään. Tee sinä vaan sitä. Live-linkin. Tosta mä kopioin sen. Noin. Sitten mä laitan sen tänne. Tonne. Liitä. Tuossa se on. Noniin, meillä on arvonta tässä kone käynnissä. Okei, mutta täällä vielä arvo sillä, että se pitää näkyä tonne. Joo, totta kai. Ei se nyt käynytkään. Mitä tää tekee? Aha, noniin. Sit kato taas tää sama. Noniin. On täällä. Onneksi Mikko on lähetyksessä mukana. Niin. Eli täällähän on siis... Toi tässä vielä uudelle. O2MP alias Mikko. On kehittänyt tämän meidän arvontakoneen ja tämä arvontakone ottaa tuolta kaikista kommenteista jokaisen yhden henkilön kommentin mukaan tähän ja sitä mukaan. Ja nyt te arvotaan tosiaan yksi viikonloppupaketti, peruspaketti. No nyt sä sait sen toimimaan, eli nyt laitat sen sitten pyörimään siitä. Nyt kaikkien nimet, ketkä on mukana, niin on tässä. No niin, ja nyt sun pitää panna... Tosta keskellä. Mitä sä nyt teet? Oho, mä painoin väärää nappia. Niin painoin. No niin. No nyt se lähti. Pyörimään. Kohta nimi tulee siihen. Jaana Viilo. Onneksi olkoon, tosi paljon onneksi olkoon. Onnea näin. Jaana Viilolle. Se oli ikallisessa. Ootko vielä lähetyksessä mukana? Pääsetkö osallistumaan? Ensinnäkin se on tärkeä asia, että pitää olla täällä. Laitapa kommenttia Jaana, että oletko vielä paikalla ja pääsetkö osallistumaan. Onnea voittajalle, paikalla pitää olla. Joo. Onnea Jaana. Vau, juu, iso kiitos. No eli niin. Olet tulossa myöskin sitten. Ja pääsetkö tulemaan, pääsetkö käyttämään paketin? Haluamme nähdä tulossa? Sinut siellä sitten. Niin, kyllä, ehdottomasti. Täällä paljon onnea voittajalle. Susanna Tirkanen, onnea no Jaana. Ja... Ilmeisesti Jaana... Jaana laittaa mulle laitan kohta tänne Sanna laittaa Iikori Uhe ei tarvi ostaa autoa. Niin kuin Iikori laittaa, että jos mä voitan, niin mä ostan auton. Sulovile laittaa melkein voitettiin voittajalle. Onneksi olkoon. Onnea Jaana. Tarkistatko Jaana vielä nopeasti kalenterin, että varmasti pääset tapahtumaan, koska tää tulee loppuun myyty, niin ikävä, jos siellä on yksi paikka tyhjänä. Joo. Toki sitten kyllä, sinne tulossa Jaana laittaa. Hyvä, mahtava. Homma. Mä laitan tähän nyt rallun numeron. Sanna laittaa mun numeron siihen tuohon viestiin. Ja laita mulle tekstiviestillä sun sähköposti. Niin hoidetaan se. Me saadaan sitten sulle koodit ja muut, millä noin, pääset sitten. Homma hoidettu. Paljon hei. Onnea. Hyvä ihan Jaana. Mahtavaa. Ihan mahtavaa. Olipa jännää taas. Nämä aina arvonnat on aina niin jänniä. Oh, nämä on jänniä. Meillähän tulee tosiaan maaliskuussa paljon arvontoja. Joo, me voidaan vähän valottaa. Voidaanko me vähän valottaa? Meillä on silloin 11. päivä, niin silloin meillä tulee arvontoja. Meillä tulee noita... varmaankin Seinäjoen Ideaparkkiin sitten lahjakorttiarvontoja, näin poispäin, se on silloin. Tai jotain tuotepalkintoa tai jotain sen tyyppistä, mutta jotain. Liittyen sinne meidän miittiin, eli kyllä varmasti mä toki ymmärsin. Saadaan sen mennä käyttää muulloinkin, jos se ei joo, tule joo, miittiin. Niin, joo, niin. Mutta mä ymmärsin niin, että silloin meillä on nimenomaan näitä no, mä en tiedä. Lahjakortteja. Joo. Sitten meillä tulee tosiaan 25. päivä maaliskuuta meidän 4-vuotis moottoriturvat siis juhlalähetys. 22,
maaliskuuta on se päivä virallinen, oikeasti. Mutta 25. päivä on maanantaina. Se maanantai, jolloin me pidetään ne. Niin tota, silloin me ehkä juodaan vähän kuohuviiniä täällä ja arvotaan vähän palkintoa. Meillä kyllä. on siis mahtavat palkinnot siellä. Kyllä, siellä tulee Best Park-yöpymisiä, tulee Best Caravanille, tulee lahjakortteja tuonne tarvikemyymälään ja vaikka ja mitä mahdollisesti aivan vielä. Aivan One Life lahjoittaa. Aivan One Life tota, no niin, tuotepakettia ja sitten tulee vielä tota, mahdollisesti Seinäjoen Ideapark-tuotepakettia. Eli meillä tulee aivan upeita siis palkintoja arvottavaksi teille, että tota, silloin kannattaa varmasti olla kyllä kans kuulolla, vaikka meidän jutuista tykkäiskään, niin palkinnot on ainakin huiput. Eikö vaan? Näin on. Mikko laittaa, mä en ole voittanut kertaakaan, mutta ehkä ihan hyvä. Joku voisi epäillä, että on huijannut arvontakoneen kanssa. Niinpä. Aivan, totta. Poitsu laittaa vaan voittajat muistetaan. Joo. Joo, tää on tota... Helimerimaa laittaa, viime vuoden viinikoulu oli tosi hyvä ja kiva. Kiitoksia, se kiva kuulla. Se tulee nyt vähän parannetulla setillä tulee vielä. Tulee tänä vuonna pikkasen. Viimeksi oli pieniä asioita, nyt vähän upgradeata. Kaikkea yritetään vähän viilaa vähän, paremmaksi. Vähän. Katsotaan sitten, kun onnistutaan. Niin. Ja nyt meillä on niin kuin mukana myös sihteeri, niin meillä on oikeasti yksi apukäsi, mille voi aina ohjata niin kuin jotain asioita. Ja sihteeri voi ottaa niin kuin koppeja siellä. Että joo. Silleen. Tota... Kiva, kun taidetaan istua silloin lentokoneessa. Kuka laittaa? Tumppi. Sun täytyy istua Norskin lentokoneessa, että saat käyttää wifi. Voi peijooni sun kanssa. Joo. Kisa meni jo. Sä olit PK kyllä mukana, kun sä olet laittanut viestin. Mä näin sut siellä hyrrässä. Joo. Toi on kyllä toi paha toi. Mikko ei voi osallistua arvontoihin, kun niin. tulee muuten. Joo. Mutta joo. Kyllä mä olis Mikolle annettu tää palkinto. Joo. Ei olisi diskattu. Eikä olisi diskattu myöskään Jaria eikä Katia. Niin. Mm. Ja jos meillä on joskus eri palkinto kuin Kamado, niin ei sittenkään diskata teitä. Ei, paitsi Ulkreenit ei saa osallistua. meillä on ihana, kun meillä on ollut Kamado palkintona meidän tota, tässä kauppakeskussuunnistuksessa on saanut Kamadon. Ei, kun se on ollut kaikkien osallistujien, kaikkien tapahtumaan osallistujien kesken. Me ollaan arvottu okay, kolmena noin. Vuonna Kamado. Joo. Katsotaan, se on tänä vuonnakin joku grilli. Onko se Kamado, onko se Travelleri. Onko katsotaan. Se joku muu. Niin. Mutta tota, mut jos joku... on joku muu kuin Kamado, niin sitten kyllä Jari ja Kati saa taas osallistua, koska eihän siinä olisi mitään järkeä. Aina kun on grilli, niin ne olisi jäävätty. Joo. Jari laittaa nyt rallu. Joo, ei vaineskaan. Tämä on tätä tämmöistä vähän keskenäistä naljailua, mutta tota, kyllä, eli varmastikin joku hauska palkinto keksitään, mutta tämä on sitten siellä tapahtumassa. Me arvotaan silloin siellä VIP-illan vietossa sitten niin. näitä muita juttuja sitten ja kyllä. palkitaan tietenkin nämä mahdollista kartin kisaa palkintosijalle päässeet ja muita arpajaisia sitten on. Ja sitten ei unohdeta, meillä on sitten, katsotaan, että onko se tuossa 5000 lähetyksessä vai onko joo. se näissä meidän synttärilähetyksessä. Meidän pitää vielä puhua Teron kanssa, mutta Terohan on luvannut meille jo, eli baanax.fi, menkää siellä katsomaan, jos te Kojelalta kameroita. Niin, tarvitte kojelautakameroita. Tai eikö peruutuskameroitakin? Joku kysyy nyt peruutuskameroita. Ei ole peruutuskameraa varsinaisesti, okay. mutta siellä on kojelautakamera, missä myöskin on sitten takakamera olemassa. Mä en okay. tiedä, että toimiiko se varsinaisesti peruutuskamerana, mutta siis turvakamerana takana. Ja sitten kaikkia muitakin tuotteita sieltä Baanax. On olemassa. Baanax.fi. Baanax.fi, nettikauppa. Ja tota, niin sitä tosiaan kannattaa käydä katselemassa sieltä ja ostaa kameraa, mutta me laitetaan yksi Mio koelautakamera arvontaan. Päivämäärää vielä, milloin se arvotaan, ei ole vielä päätetty, mutta jutellaan siitä, että onko se nyt sitten vaikka
Sehän voisi olla toi meidän vaikka synttärilähetys. Se voisi olla synttärilähetys. Esimerkiksi. Tai niin. Sitten tämä meidän 11 päivän julkkarilähetys. Katsotaan jompikumpi. Joo. Näin on. Ja onpas tota, ollut hauska, jolta puhuttu paljon meidän miitistä. Kyllä joo. Mä oon ihan silleen. Muut, ketkä on odottanut jotain muuta kuin meidän miittiä, niin on ollut vähän tylsä lähetys teille varmastikin. Mutta tota, koitetaan vähän paikkaa. Jutellaan nyt tähän loppuun vielä jotain vähän muutakin. Niin. Hei, semmonen mulla on vielä pakko kertoa, että muistakaa tilata kanava. Meidän videoita katsoo paljon ihmisiä, joista 35% on tilannut kanava. Joo, se on niin kuin äkkiä voisi ajatella niin, että voi vitsi, että tosi vähän ihmiset tilannut kanavaa, mutta nyt on tullut ensinnäkin uusia kanavan tilaajia on tullut valtavasti. Joo. Kiitos kaikille teille, ketkä olette tilannut meillä kanavan. Meillä on kohta 6000. Se tulee ihan näinä näppylöinä. 6000 tilaajan bileet pitää järkkää. Mutta, tota noin, niin, mutta myöskin siis totta kai kiitos kaikille vanhoillekin katsojille. Mutta se, että nyt on tullut paljon uusia katsojia lisää, ja jotka ei ole vielä tilannut. 76 tilaajaa, niin meillä on 6000. Niin tota, joo, kyllä. 76 tilaajaa, niin meillä on 6000 tilaajaa. Joo. Se on aika kiva. Oho, Mikko on tilannut aika monta kanavaa. 459 kanavaa tilannut. Huhhuh. Ja tota... No niin, siinä on kattomista. Joo, kojelautakameraan saa turvallisuusasioita, varoituksia ja kaikkea. Kyllä, tossakin on kaistavahtia ja kaikkea tuossa Mion kameroissa. Eli tota, ehdottomasti. Tiloksesta puheen ollen piti katsoa... Niin joo. Tilatkaa kaikkien. Annekin vielä laittaa, tullaan Seinäjoelle, Sulovilja. Oliko sitä 12 tunnin liveä vielä suunniteltu johonkin kohti? On. Sitä on suunniteltu ja se on suunnitelmissa, mutta tässä on vielä muutama semmoinen mahdollinen muuttuva tekijä, niin katsotaan milloin se sitten toteutuu. Tuossa kevät-kesä siinä jossain. Kevät-kesä aikana. Kyllä se tulee. Kyllä me infotaan heti, kun me tota, tiedetään. Ariko laittaa tärkeitä asiaa, muistakaa peukuttaa tätä videoa. Kyllä. Ja sitten tosiaan tässä kohtaa muistutan vielä uudestaan aivan toisesta asiasta, niin tota, huomenna moni on pyytänyt täällä, että haastatelkaa vaunuilijoita. Nyt meillä on ollut meidän plus kaksi autoilijaa täällä matkailuautolla olevaa, niin huomenna tärähtää Eetterin, Anskun ja Antin hieman tuommoisella voisiko sanoa vintage kautta retro henkisellä vaunulla tota, ovat täällä. Heidän sanojensa mukaan vintage-vaunu, niin, tota, noin, niin ovat täällä liikenteessä ja niin haastatellaan Ansku ja Antti ja esitellään heidän kalustonsa, millä he on täällä. Ja muutenkin vähän heidän karavan historiaa ja muuta jutellaan, niin näette huomenna sen, kannattaa katsoa se. Ja sitten sunnuntaina mahdollisesti julkaistaan sitten kartanokaravaanareiden kartano esitellään. Niin. Ja tota, Tomppa ja Niina kertoo varmasti sitten, miten heillä on täällä sujunut. Ja mä veikkaan, että kuurakkoirakin mahdollisesti vilahtaa lähetyksessä. Täällä on mielenkiintoinen kysymys, kun Juhani Vastamäki kysyy, että onko se miitti Akala. Mä laitan, että miitto, eli miitti on Seinäjoelle, niin ei kun tarkoitan 24H-miitti. Mitä 24H-miittiä? Ei meillä ole mitään luvattu semmoista. Mitään sellaista. ei ruveta 12 tunnin lähetys, semmoinen 12 tunnin moottoriturvat, se me on luvattu. Se vedetään. Arikoa kihvetään haavissa mandan päälle sitten, kun tulee 10 000 tilaajaa täyteen. Tuut se Ari kiipeä. Mä voisin, torille voisi lähteä, mutta vitsi siellä olisi sellainen yksi nakkikiska edusta täynnä meidän tyyppejä. Ja jos 10 000 ihmistä tai tilaajaa, ei kaikilla olisi joku puoliso, niin 20 000 ihmistä tulisi yhtäkkiä johonkin torille, niin mä sanoisin, että siinä on kyllä, siinä olisi aika paljon porukkaa. Joo. Kyllä siinä tavallinen torikahvilan pitäjä ihmettelisi, kun makkara menisi kuule. Kyllä. Tota... Miettiin varataan paikka 11.3. meidän moottoriturvissa aukeaa siis tämä avaaminen. Se on 5-7. heinäkuuta Seinäjoen Ideaparkin Best Parkissa. Joo, eli kannattaa olla 11. päivä kuulolla, koska
tällä hetkellä niin ne on kaikki suljettu, ei pääse varaamaan vielä, mutta 11. päivä sitten me ilmoitetaan, kun lähetyksen aikana ilmoitetaan se hetki, painakaa nappia nyt, ja sitten se alkaa se ruljanssi, ja Best Park on tehnyt, ainakin luvannut tekevänsä parhaansa, että ei tulisi tuplapuukkauksia, mutta jos näin sit jostain syystä kuitenkin pääsee käymään, niin sitten niitä korjaillaan sitten, niin kuin aikaisemminkin on niin. Kaikki päässyt kuitenkin miittiin mukaan. Kyllä. Se on se oleellisin asia. Se, että me tehdään varmaan niin, että siinä vaiheessa, kun on oma paikkansa saanut varattua, niin se kannattaa lyödä, jos vaan pystyy kommentoimaan, niin kannattaa lyödä tuohon. No, mikä paikka? Mikä paikka numero? Niin. Niin me voidaan saman tien ruveta ratkoa niitä ongelmia, niin, katsot, kuinka paljon päällekkäisiä tulee, jos on päällekkäisiä. Me toivotaan, että tänä vuonna ei tule, mutta meidän kapasiteetti on taas kasvanut 29 paikalla. Se voi olla. Tai sitten se voi olla, että ne saa tehtyä sille jotain. Joo. Mikko kysyi tuolla, että milloin lähdette ajamaan kohti Suomea. Me lähdetään ajamaan tuossa varmaan, me ollaan tänne ilmoitettu, että me oltaisiin niin kuin hetkinen, miten se menee, onko se nyt ensimmäinen päivä huhtikuuta lähettäisiin vai toinen päivä huhtikuuta pääsiäisen jälkeen. Tilannehan täällä on niin kuin Espanjassa täällä aurinkorannikolla ja sitten mitä ylöspäin tuossa nyt mennään kuitenkin vielä aika pitkällekin, niin camping-alueet on aika täynnä ja kun pääsiäinen tulee, niin espanjalaiset todellakin on liikenteessä ja silloin ne varsinkin on täynnä, niin ehkä on helpompaa olla täällä ja toivon mukaan nauttia vielä viimeisistä hyvistä keleistä ennen kuin lähtee. Ja sitten lähdetään ajelemaan johonkin suuntaan. Ei vieläkään tiedetä mihin suuntaan. Vähän kiinnostelisi toi nyt, kun se paluu tai tänne tulo matkalla jäi menemättä se Galician alue, toi Pohjois-Espanja, niin sitä kautta mentäisi sitten. Mutta katsotaan vielä, että mikä se on. Täällä on sitten Kari kyseli, että kaikilta, että milloin olette liittynyt jäseneksi, me liityttiin vissiin 2016, oltaisiko, ja meillä oli silloin joku 1,75 jotain. No 157 tuottaa rapiat. Niin, numero. Joo, eli täällä kun Karilla on 26 660, niin imppa se aikaisemmin on. Nyt kun ajaa Epernein kautta. Ville ei laittaa, ajeta Epernein kautta. Joo, Ville laittaa tänne, että 5000 autoa ja vaunua kiertämään Espaa, joo, sitten kun tulee täyteen. Se olisi kyllä aika siisti. Voisi vähän ruuhkauttaa toi stadi ja sitten kysyä, että mikä tää on moottoriturvat, miittiajo. Niin. Se olisi kyllä aika sikamaket. Ai. No, mutta meillähän on moottoritulot miittiä jo Seinäjoella. Vitsi, kun sä oot lehdistöedustaja sinne paikalle. Onko joku jossain radios hei töissä? Voisitte haastatella vähän meitä siellä, että minkälaisen miitin me ollaan pykätty pystyyn. Ja haastatteluja vaan, kuule radio tai lehti tai mitä vaan. Järjestäkää sinne meille, niin kyllä me vedetään pikkuhaastattelut siitä ohi. Tohditteko ajaa Eperneen kautta? No mä sanoin jo, että ei. Ehkä nyt ajeta. Minkä se lähtisi talviloma? Olisiko Forssa tai Kouvola hyvä? Jaa. Miksi Kouvola? Miksi Forssa? Mutta Keukenhofissa kannattaa käydä edes kerran elämässä, Arikoo laittaa. Antti Mustonen, en tiedä menikö minulta ohi, mutta varmistan kysymällä. Onhan lippu tapahtuma henkilökohtainen, eli jos autossa kaksi henkeä, miten varataan, kun normaalisti voi varata? Autokohtainen. Se on autokohtainen, eli tämä 89 € sisältää siis koko auton. Perheen. Perhe on siinä sitä 4 henkeä, 2 henkeä. 6 henkeä. Mitä se, nyt on? Sen, mutta siis perheen ei niin, että kaksi pariskuntaa tulee. Se ei ole mikään perhe, se ei ole vaikka perhe. Se olisi sun sisko. Niin, vaan, siis vaan niin, mutta periaatteessa niin kun samassa taloudessa asuvien. Samassa taloudessa olevat, niin se sisältää sen autokunnan. Joo. Ja se, ja lemmikeistä ei mene eri maksua. Ei mene lemmikeistä eri maksua ja näin. Eli 6 hengen perhe, koko porukka ok. Joo, jos sulla on perhe, aikuinen, äiti, isä ja 4 lasta, niin on ihan ok. Niin, joo. Kyllä. Vinkkaan medialle Seinäjoesta ne teidän viinitilavierailut, mielenkiintoista kontenttia.
kiitoksia. Joo, ja tota, viinitilavierailuja tullaan jatkamaan. Kyllä. Myöskin tällä paluulla, eli vaunukunta. Joo. Forssassa olisi taas piknik loppukesästä, Ariko laittaa. Okei. Meillä on kesä kanssa niinku, hyvinkin auki, mutta se tiedetään, että varmasti tulee kiireinen. Joo, et se on niinku, jos jotain, niin sitä se tulee olemaan. Sitten me, sit me vaan tota... Antti Mustonen laittaa, kiitos, asia selvä, ei ole kallis lippu. Joo, ei. Ollaan pyritty pitää hinta kohtuullisena ja, tota noin, niin, ja näin, että se ei ainakaan mahdollisimman vähän niin kuin rajaisi ihmisiä pois. Et se on ollut se idea tässä. Totta kai me toivotaan, että me saadaan koko tapahtuma loppuun myytyä niin kuin viime vuonna oli. Joo. Se on ihan mahtava ajatus, että sinne tulisi 29 autollista tai vaunullista lisää ihmisiä. Tähän mennessä mä oon melko kaikkien nimet muistanut, mutta nyt voi käydä jo vaikeaksi. No voi käydä. Katsotaan miten käy. Mä en kyllä lupaa, että mä muistan vanhoikaan nimi oikeasti kaikki, mutta siis mulla on semmoinen missio aina, että mä yritän muistella ihmisten nimiä. Mutta mä mietin, että pitäisikö oikeasti joku nimilappu juttu. Se olisi kiva, kun olisi nimi, niin voisi, tiedätkö, että hei Erja, miten sulla menee? Niin. Ootko sä Pekkaa muistanut, missä Pekka on? Kodeaks kyselee, Rallu, mites ne Ranskan konjakitilat tai tehtaat siinä idea kohteeksi? Olis kyllä kanssa tota noin, niin ihan tota, tossahan me ollaan Espanjassa käyty tuolla tota Osbornen brändi ja serritilalla ja näin, mutta tota, Ranskas konjakin alue on vielä. Me ollaan siitä niinku vierestä ajettu ohi ja kerran meinasin jopa kurvata sinne, mutta sitten aikataulu antanut. Mutta onneksi, tai toivon mukaan, nyt onneksi voi sanoa, mutta toivon mukaan niin vielä olisi sitten mahdollisuus tulevaisuudessakin käydä siellä. Kyllä kaikki kiinnostaa. Mellanjärvellä pororeffit elokuun puolivälissä. Tervetuloa. Kiitoksia, kiitoksia. Katsotaan, vaikka osuisikin tuonne... Viinipasseihin voi kirjoittaa, Norjaa tai vippipasseihin voi kirjoittaa nimet, mutta ne aina pyörii silleen, niin sitä kehtaat sä mennä, että nyt en muista nimeä, ai sä olit Pekka. Joo, mutta se tota... Meillä on joo tosiaan siellä vippipasseihin, niihin kirjoitetaankin ne nimet, että ja vippassit on tarkoitus, että ne roikkuu kaikilla tossa ja näin päin, mutta samallahan sitä sitten kysyy. Kyllä, ihan... kyllä. Minä kyselen sitten, kääntelen passeja. Ne on aina väärinpäin, ei joo, koskaan näy mulla. Siis meillähän on vippasseihin alun perin, niin kuin Sanna aina kirjoitti jokaisen. Kyllä. Ja idea oli. Kyllä, niin nytkin kirjoitetaan. Joo. Itse kirjoitatte tikkukirjaimin. Vaatimukset Mikko on laittaa isolla kirjaimilla. Tikkukirjaimilla, että voi lukea helposti. Ei kaunoa eikä nimikirjoitusta. KDX laittaa, eikö se samppani ole aika tarkkaan määritelty, mistä se on oltava, että se on samppanja. Se on niin tarkalleen määritelty, että sen pitää tulla nimenomaan samppanjan alueelta, mikä sisältää tiettyjä appellaatioita sieltä tota samppanjan. Eli siellä on niin kuin Epernay on samppanjan pääkaupunki, niin kuin viinipääkaupunki. Ja sitten siinä on Reims ja sitten se on oikeastaan siinä ympäristössä, mutta se on todellakin tarkkaan rajattu alue, minkä sisällä puolella ne rypäleet ensinnäkin pitää kasvaa ja sitten sen sisäpuolella olevat viinitilat saa valmistaa niistä alueen rypäleistä hyvinkin maailman tarkimmin säädelty viinilaki on samppanjan laki ja tota, kaikki muu kuohuviini, mikä on tehty samppanjan alueen ulkopuolella, niin on sitten niin sanotusti kuohuviiniä. Samppaniakin on kuohuviiniä, sitä ei pidä unohtaa, mutta samppania nimeä ei saa käyttää muualla kuin samppanian alueella tehdystä kuohuviinistä. Ja sitten aikanaan sai käyttää vielä niin kuin method champagneoise tai champagne, eli tarkoitti champagne metodilla tehtyä. Mutta nykyään sekin taitaa olla, että saa vaan kirjoittaa, että method traditionnel, eli traditionaalinen perinteisellä tavalla tehtyä kuohuviiniä, jolloin sitten
kuluttaja tietää sen, että haa, että on tehty samalla tavalla kuin samppanjassa, eli käytännössä toinen käyminen, eli tämä hiilihappokäyminen on tehty siinä yhdessä ja samassa pullossa, missä se tuote myydään. Ja näin. No mä voisin puhua tästä asiasta, se on mun lempiaihe, samppanjan valmistus. Siitäpä syystä meillä on samppanja, kun viiniteisting tuolla tapahtumassa, että niin mutta paljon on vetänyt samppanjateistingejä ja kuohuviiniteistingejä ja silloin kun valmistuin siitä yhdestä viinikoulusta, niin samppanja muun muassa oli, tai se kokeessa oli siinä, piti avata koko samppanjan valmistus. No niin, se siitä. Eli se on hyvin lähellä kyllä sydäntä. Lähellä sydäntä, no niin. Pakkasesta kossua päihittää teitin samppakaljat, sitten plörökonjakit, okei. Okay. Aito samppanjan kallista siis, aito valkossa. Kyllä, se on, samppanja on, se on myös sen, siinä on pari syytä, miksi se on, tai muutama syy, miksi se on arvokasta. Pieni rajattu alue, hyvin pieni rajattu alue, missä ne rypäleet saa kasvaa. Maa, hehtaari maksaa, tai tämä nykyään maksaa jotain pari miljoonaa hehtaari maata samppanjan alueella. Et se on niin arvokasta. Sitten sen valmistaminen on arvokasta just näistä syistä. Se on alue, jossa säät on hyvin ennalta arvaamattomia ja valmistusmenetelmä on arvokasta, kallista, joten niin kun tuote itsessään on arvokasta valmistaa ja omistaa sieltä ensinnäkään mitään ja sitten valmistaa, niin kulut on korkeat. Mutta sitten vielä yksi, että kyllähän samppanjan maine on sellainen, että sitten varsinkin tämmöiset tietyt brändit, niin siis tietyt merkit, niin nehän on huikean hintaisia. Mutta onneksi siellä on myöskin pienempiä samppanjataloja, jotka valmistaa aivan fantastisia kuohuviinejä tai samppanjoita, ja ne on vielä niin kuin paikalla ostettuna, niin ihan sanotaan kohtuuhintaisia. Arvokkaita ne on kaikki, mutta oho, Krisse osti lahjaksi alle 2 desin samppanjaa noin 80 euroa. Mistä tollasella hinnalla? Toi alkaa olla jo huikea. Tai no siis joo, sit loppujen lopuksi kun rupeaa miettimään, niin kyllähän noin niin kuin sit huippu. Susanalle tämä Ruinarttia parempaa ei kyllä ole olemassa. Toi on jännä, joo. Siis Ruinart on hyvää. Ja siis todella hyvää. Ja niilläkin on sitten eri ja se on arvokas samppanja. Mutta jotenkin tuntuu, että varsinkin naisten, ainakin tuollainen niinku ihan pieni mututuntuma sillä lailla, että kun noita samppanjateistingejä on vetänyt, niin hyvin monia naisia, niin nimenomaan Ruinartti samppanja puhutteli. Sä tykkäät Ruinartista erityisesti. Joo. Kanssa ja meillä on paljon ystäviä, ketkä tykkää Ruinartista tosi paljon. Ikävä puoli on siinäkin, että sekin on erittäin arvokasta. Voi valehdella, että jos sanoisin, tai siis valehtelisin, jos sanoisin, että en mä siitä tykkää. Joo. Nyt tulee mainoksia väliin television kautta. Krisse laittaa, ahaa, okei. Niinahan kyllä, joo. No tässä sitten just olikin. Mun termistä joutuu ison hinnan maksaa. Jotkut siitäkin haluaa maksella. Joo, ja sitten siis mehän juodaan hyvin paljon täälläkin esimerkiksi kaavaa. Espanjalaista, joka on valmistettu lähestulkoon samalla tavalla kuin champagne. Mutta tietenkin pääsääntöisesti eri rypäleistä, koska täällä on sitten kaavalle omat rypäleet ja toki sardoneita käytetään myös samaa rypälettä mitä samppanjassakin, mutta tai jotkut käyttävät
mutta enemmän täällä on sitten Sarello ja Parellada rypäleet, niin kuin semmoisia päärypäleitä enemmänkin, ja Sarelloahan ne tykkää käyttää paljon, ja on ihan erinomainenkin rypäle. Hei, kertokaa, kun te sanotte, tuossa toi jatkus vaikka ensi vuoteen toi, niin tota, käypä muuten kaatamassa lasillisen kavaa. No voi ei, käypä kaatamassa. Joo, ja tota... Täällä mainokset tuli kesken liven, nyt on nähty tääkin. Joo. Niin oliko ne miten, kun se tulee se mainos siihen, niin jatkuisiko se live niinku siitä samasta, että oot sä niinku sit vähän meit myöhässä, kun ne mainokset tuli siellä? Monella, vai? Siis ilmeisesti kaikille on rävähtänyt mainokset tuossa kohtaa. Tai niin, kaikille, mutta miten se live, onko se jatkunut se live niinku mainoksen jälkeen siitä, mihin se jäi? Se mun kysymykseni niinku on. Juhani laittaa täältä, nyt on, sieltä on Alkon sivulta käyty pongaamassa Runard Champagne Brew, erittäin kuiva, hapokas, klementtinen, sitruksinen, persikkainen, kevyen, marsipaaninen, mineraalinen. KDX kyselee, mikä on maailman kallein champagne? Mun täytyy sanoa, että en tiedä. Ihan ei jatku samassa live. Okei. Okay. Meillä ei näkynyt mainoksia. No niin, tuli mainokset kesken live, nyt on tämäkin nähty. Okei, okay. Sitten käypä muuten kaatamassa lasillisen kavaa. Juotte siis paljon kavaa, rohkea ulostulo. Paljon on nyt sit se, mitä nyt sitten, mutta kyllä me juomme, kun kavaa huomattavasti enemmän kuin samppaniaa, koska se on meidän lompakolle hyvin paljon parempi. Täältäkin esimerkiksi ihan tuosta Mercadonasta, niin Gabriel Sabate, niin Rosé, se on jotain 4 euroa se kaava. Ei, ei se niin paljon maksa. No, se on 325. Ei, on se Rose on kalliimpi. Ai ja. Niin tota noin, niin, mut se on minun makuuni erinomainen kaava. Niinku hintalaatusuhteeltaan ei sitä voi tietenkään verrata millään muotoa niinkun champagnen tai arvokkaampiinkin kaavoihin, mutta se on hintalaatusuhteeltaan erittäin hyvä. Toimiko kaava ruokajuomana? Joo, erinomaisesti. Niina, se Rosé 325 sanoo täällä. Okei. Kato Niina, high fiveit, kyllähän me toi Rosé-hinta muistetaan. Tota, mä just katoin sen viimeksi. Okei, nytte. Selvä. No sen parempi, vielä edullisempi. No joka tapauksessa, niin tosta, jos kysytään, toimiko kaava ruokajuomana, kaava tai champagne tai mikä tahansa kuohuviini, käytännössä kuiva kuohuviini, toimii erinomaisena ruokaviininä. Ihan läpi voi sanoa niin kuin koko menuun. Paljon on sellaisia ravintoloissakin saatavilla, että on niinku tavallaan kavamenuita, että ihan alkuruoasta jälkiruokaan asti pelkkää kaavaa tai champagnea tai jotain muuta kuohuviiniä. Nämähän on nimikkeitä. Kaavan oikeastaan käytännössä erottaa tietenkin näistä rypäleiden kasvualueista ja rypäleistä, niin mutta muuten lisäksi niin oikeastaan champagnesta se, että lain mukaan kaavaa pitää kypsyttää minimissään 9 kuukautta ja champagnessa se nyt oli mun muistaakseni 15 kuukautta se minimikypsytysaika. Haume Serra 4 euroa. Kyllä. Kaava. Ja tota, eli siinä on niinku hyviä tota, noin edullisia kaavoja. Ja, mutta kyllä sitten noissa kaavoissakin, kun laitetaan sitten euroja pikkasen lisää jonoon, niin sitten aletaan saamaan. Viineissä menee yleensä niin, että sä saat edullisen, helposti juotavan, mukiin menevän viinin täällä Espanjassa niin ihan edullisestikin. Ja semmoinen, että ei töki mitään, että menee ihan näin. Mutta sitten kun halutaan, että se viini on monipuolinen, sieltä tulee sillä, että sä voit vaikka vaan nuuhkia sitä vaikka kuimmat kertaa, että se kyllästys ja aina löydät jotain uutta, niin sit me tarvitaan kyllä laittaa pikkasen enemmän siihen niin kuin pullon hintaan, että tota. Hei, terkut täältä Volkkarin tehtaan luota, te Iita, Tiina, Kari ja Jalo, Heli ja Matti. Kotia kohti, vaikka tekis mieli. Siis oho. Iita, Tiina, Kari, te ootte menossa, joo, mut Jalo ja siis niin. Heli ja Matti. Joo. Olihan siinä aikaisemmin jo silloin muista jossain oliko? Vaiheessa. Oliko? Onko mä ohittanut sen kokonaan? Siis ei tänään, mutta siis aikana. Okei. Okay. Mutta tota, mitä YouTube puuttuu alkoholimerkkeihin? En tiedä. Ei tiedä, kohta se nähdään.
Timo laittaa Cremant d'Alsace, Cuvée San Sebastian on myös erittäin hyvä ranskalainen. Siis Alsaasen, ylipäätään Alsaasen kremaantit, ja kremaathan on sama, se on tehty samalla metodilla kuin champagneat, mutta se on, kremaant on Ranskan sisällä tehtyjä, muualla kuin champagnen alueella tehtyjä kuohuviineja, kun ne on tehty samalla metodilla kuin champagneat, niin silloin ne saa käyttää kremaant-sanaa Ranskassa. Ja Alsaasen kremaantit on erinomaisia, siis ihan voi sanoa melkein läpi linjan. Muutenkin Alsaasen valkoviinit on erinomaisia. Nivenpar kysyy tänne välikysymykseen, kun sä puhut vaikka tuosta huomenakin vielä, jos mä välikeskeytä. Onko Miitissä yleensä paljon sinkkuja? No ei paljon, ei paljon, mutta kyllä siellä jokunen on. Mä tiedän, että siellä on ollut, joka Miitissä on ollut ainakin yksi naissinkku. Ainakin yksi. Mm. Jopa kaksi. Joo. Ja sitten on mies. Puolinen sinkku on ollut yksi, muistaakseni joka miitissä. Enempää ei osaa hauttaa. Champagne Brut de Diamant, 1,5 miljoonaa on ilmeisesti kallein champagne. Siinä on sitten jo vähän hintaa. Kuinka monta asunto-autoa teillä on ollut? Tämä on neljäs. Neljäs. Tämä on neljäs, mitä neljäs. Meillä on ollut. Joo, kyllä. Ja Rallu, mistä johtuu, että joku viini maistuu viinalle ja on melkein läpinäkyvää? Joskus tuli vastaan nyt kohta 10 vuotta ilman mitään alkoholia täällä päin molemmat. No, jos joku viini maistuu melkein viinalle, jos puhutaan, että se on ihan normaali viini, että se ei ole mikään väkevöity viini. Se on pilalla. Niin, käytännössä se on joko älyttömän huonosti tehty viini tai sitten se on pilaantunut se viini, mutta ei, tai sitten se täytyy olla joku tyyliin väkevöity viini. Mun normaali viini, se ei saa maistua alkoholille, siinä ei saa maistua käytännössä alkoholi. Se on heti laadun merkki, tai huonosta laadusta merkki, jos siinä maistuu alkoholi. Alkoholi kuuluu rakenteeseen, se on viini täyteläisyyteen, ja ilman alkoholia viinihän olisi sitten niin kuin musta viinimarjan mehu kuin rypäle mehua, eli sitten se olisi sama kuin hankkisi mehukattia ja näin poispäin. Se on erittäin tärkeä osa sitä rakennetta, mutta se ei missään nimessä saa maistua. Se voi tuntua lämmittävänä, mutta ei maistu. No niin, sinkku jää pois. Niina Palo laittaa, tänä vuonna tää sinkku jää pois. Mitä hemmettiä? No olis liian kallis. No ei varmaan ollut nyt siitä kiinni kyllä, että... Niin. Mitä? Sinkku on aika tärkeä. Joo. Mitä merkkiä asuntoautot olivat? Meillä oli kaksi Adriaa ja sitten oli Hymer ja nyt on tää Nismanet Bischoff. Sitten miksi et pidä logopaitaa? Mä voin kertoa tämän paidan storin. Se on se, että pistin aamulla urheilurintaliivit ja urheilupaidan päälle ja vielä verkkarit jalkaa tai tuommoiset housut jalkaa ja olin lähdössä siis padelkentälle. Mut sit tuli vesisade ja padelit perutte ja mulla oli ihan jäätävä kiire koko päivä. Mm. Mä en ole vaan kerennyt. Mä oon istunut kaikkien ruoanlaittojen duunihommien ja palavereiden jälkeen vaan niinku tähän ja aloittanut moottoriturut. Ei ole logopaitaa. Joo. Semmosta sattuu välillä. Okei. Okay. Lähtee jysäriin. Oletin, ettei driftingin kanssa samaan aikaan olisi tämä meeting. Okei. Joo. Hänellä muuta menoa näköjään. Mulla on ollut kaksi kappaletta adrioita. Mutta sehän on ollut meidän vakiovaruste Niina jo monta vuotta. Että sä voi jättää meitä. Niin. TK kyselee, koska live loppuu. No, lopetetaanko vaikka heti? Moikka! Ei. No, en mä tiedä. Eipä tässä nyt tässähän nyt käytiin jo vähän, miitti käytiin läpi ja käytiin vähän kuohuviinien valmistuksesta ja game overia laittaa Juhani tuolla ja näin poispäin. Mulla on huomenna aamulla aikainen herätys, aamulenkki meillä ja sitten lähdetään lenkin jälkeen naputtamaan nipunapu tätä tietokonetta. Että saadaan video ulos tehtyä. Jep. Ja näin poispäin. Sitten olisi taas vähän padelia. Ja... Sitten on illalla 4:00 padelit jo huomenna iltapäivällä. Ja...
suihkuun ja pakkaamaan matkalaukkua. Iikori laittaa. No niin, kyllä se kohta teilläkin lähtö. Mikä ihmeen aikainen herätys. Meillä on joka aamu 10:50, ei se nyt niin aikainen on, mutta... Aikainen. No meille se on mulle aikainen. Sitten lähdetään lenkille, kävelylenkille. Kyllä. Että sillain se menee. Tuosta sinkkujutusta vielä sen verran, että eihän me voida tietää. Jäkää eläkkeelle, niin ei tarvitse nousta aikaisin. Onko Juha halukas rahoittaa meidän eläkkeet? tullaan Suomeen sitten huhtikuussa. Huhtikuun 18. päivä ollaan Suomessa. Suihkuun ja matkalaukkua pakkaamaan. Joo. Eikä sit vielä tarvi pakata. Ja nyt on... Mikäs se, oliko se nyt... Keskiviikkona Andalusian päivä ja kaupat on kiinni. Ihan vaan tiedoksi teille, ketkä olette täällä. Aha, tuliko semmoinen tieto? No, täällä on joku tämmöinen, mä katson mitä tässä lukee. Musta tuntuu, että eläkeläiset herää vielä työläisiä aikaisemminkin, laittaa hiikari. Pitääks miittiin perustaa joku sinkku-corner-tapaaminen, laittaa Susanna. Ei ole huono, hei. Jokainen voi sinkku laittaa jonkun sellaisen vaaleanpunaisen rannekkeen tuohon käteen, kun tulee sitten VIP-alueelle. Niin. Mä en ole ikinä tämmöistä nähnytkään. Täällä on joku, täytyy selvittää tätä, mutta keskiviikkona on tosiaan Andalusia, Dia de Andalusia, niin silloin on kuulemma kaupat. Okei, no meidänkin täytyy käydä sitten kyllä huomenna kaupassa. Juhani Vastamäki laittaa itse nukkumaan noin 1.30 ja herätys noin 10 aamulla. Ei paralla, ei ihan onnistu. Sinkkukorner, ai niin, sinkkukorner tapaaminen. Susannalta erittäin hyvä idea. Tai sitten laitetaan silleen, että johonkin auto liima tai joku sellainen, että aletaan tähän punainen lappu. Sydämen muotoinen sydän. Sinkkuille eri väriset vippilaput. Ei, kun semmoinen auto on, tai vaunu on semmoinen sydän, sinkkusydän. Niin. Tämmöinen, tiedätkö, niin kuin kaupassa on niitä ostoskoreja, että olen sinkku. Samalla lailla sinkkusydän niihin autoihin, missä on sinkkuja. Tai vaunuihin. Se on aika hyvä idea. Se on kyllä rohkea deittimalli tulla koko viikon lopun. Paljonko menee dieseliä kotimatkalla, Kari kyselee? Noin 800-900 eurolla. Niin. Se oli mun vastaus noin heittämällä. Niin, rahallisesti. Rahallisesti. Nyt, no. En mä litroja laskenut. Se riippuu nyt, että ajetaanko me tuolta vähän mutkan kautta vai no suoraan. Joo, toki. Hyvä idea sinkkukorner, mutta ei tänä vuonna. Nonni. Ihan mikä väri tahansa, kunhan ei vaaleanpunaista. Tykkään naisista. No ei kiva. Se haittaa. Kyllähän nyt miehillekin vaaleanpunainen sopii. Pistetään väritön. Krisse Ahonen. Me reissattiin viime kesään asti kahdella farkkuautoa. Yksi paku yleensä karavamökki tai vastaava. Nyt yksi taivaassa ja toinen muistilaitoksessa. Mietitään vaunua. On ollut retkeiluautoja ja pikapin päällä. Joo. Kyllä. Sinkkukotiloiden ikkuna on punainen lyhty, sulla on Ville laittaa. Se on ihan tästä tuli hyvä yksi lisäjuttu, ruvetaan miettiä tätä sinkkukorneri. Kari Kervinalla, että arvaa, kun käytiin Alsaasen alueen viinitilolla, jäikö meille yhtään viiniä, terveisiä Iitatin. Mattia 880 hymeri. Te ostitte, mutta ne on jo juotu. Ei, kyllä siellä taitaa olla, että veikkaan, että siinä on nyt sellainen homma, että teillä on siellä nyt kesäksi tarvittava määrä viiniä 880 hymerissä mukana. Joo, ikäraja se deiteille tai sinkuille. No, ei sillä ole mitään väliä, jos on mukava tyyppi, jos toinen on 50, toinen on 80 tai toinen on 30, toinen on 50. Mitä sitten? Joo, sehän tuliko vaan tästä deittipallasta Aarikkoa laittoa? Joo. Eikä ole mun vika. Joo. Susanna laittoi, että sinkkukorner. Se oli ihan hyvä ajatus. Mut hei, lähdetään me näkemään kaikki unia. Sinkkuunia. No ei nyt, me nähdään parisuhdeunia. Ei tietenkään me. Häh? No ei tietenkään me. Ja nyt semmosia. No pari yhteisiä unia me. Niin. Joo. Tuleeko Miitin ohjelma johonkin nähtäville jo nyt vai onko se jo jossain? Ei ole vielä, ei ole. Mutta tulee. Koitetaan saada se tuossa Aarikolle, että on rallu kiinnostu. Mä
saada se puhtaaksi kirjoitettua, kun se loppu 15 minuuttia ennen tätä ohjelmaa, toi palaveri, missä me sovittiin, noin on käsin kirjoitettu tuohon lappuun, niin tehdään puhtaaksi kirjoitus. Jep. Sitten se tulee Instaan ja Facebookiin ja joo. Johonkin. Mutta hei, tähän ihan lopuksi vielä muistutan huomisesta. Eli huomennahan tärähtää sitten paljon pyydetty. Haastatellaan täällä vaunulla matkailevia. Ja tällä kertaa on Ansku ja Antti haastateltavana. Ja esitellään heidän vintage-vaunua. Vintage-vaunu, ihana vintage. Yes. Ja ei muuta saatte kuin vielä selville siitä videosta, mikä sen vintage-vaunun nimi on. No sekin sitä ei kerrota tässä. Ja ei muuta kuin tosiaan seuraavaan kertaan ja hyvät yöt ja kiitos kun olitte mukana ja näillä mennään ja ei muuta kuin hei muuten. No. Sellainen homma, että nythän ei tulee toi video, joo, niin eipä tuu tällä viikolla torstaina mahdollisesti. Ei vielä sanota sata varmasti, mutta varautukaa, että ei tuu ruokatorstaita. Ja sitten ensi maanantaina ei välttämättä tule moottoriturpiin. Mulla tulee siskomiehineen tänne Espanjaan tuossa viikonloppuna ja, tai tästä loppuviikosta ja me pidetään pikkasen talvilomaa muutama päivä viikonlopun verran. Mekin tuossa pidennetty viikonloppu pidetään talvilomaa. Hei, mutta ja kaikki tulee hei, kuitenkin. Mika matkassa on lähes vähän johonkin vähän autolla, niin lähtekää te muutkin liikenteeseen. Pakatkaa laukkuja ja käykää vähän kiertelemässä, jos olette ottanut jo noin välineet millä ajalla. Niin. Joo, mutta siis tosiaan ei muuta kuin hauskaa viikkoa ja katelkaa videoita, kun niitä meiltä täältä paukahtaa. Ja hei, kattokaa muittenkin videoita. Niin. Yes, moikka. Kaikkia videoita. Moi moi.